se on silleen, ootko koskaan ajatellut ajaa kilpaa? Mm. Ja sitten oot silleen, en ratamoottoripyöräilyn maailman mestari. Mua jäi harmittaa nyt Linnan juhlissa, niin mä en ensinnäkään mä ottanut kuvia. Tervetuloa, se on 21. jakso. Tässä tarina siitä, kuinka elämä voi muuttua täysin hetkessä ja lisää vastoinkäymisiä tulee matkalla. Kaikesta huolimatta voit saavuttaa mitä vain. Hyvä. Hei, tervetuloa. Hei. Kaikki rahat menee haastatteluun. Kiitos. Kerro vähän, kuka olet? Ulla Kulju ja ratamoottoripyöräilyn maailman mestari tuolla vammaisten ratamoottoripyöräilyssä. Sitten sulla on pitkä lista muitakin lajeja, mitä sä oot harrastanut ja missä oot kilpailu ja joo, niissä saavuttanutkin sitten kaikenlaista. Kerro vähän listaa, että mitä kaikkea siellä on ja mitä niissä on saavutettu. Joo, no siis ennen vammautumista niin siis harrastin laukaratsastusta ihan 6-vuotiaasta tuonne 13-vuotiaaseen asti ja siellä tuli sitten saavutettu, kävin 5 kilpailussa ja kerran voitin, 2 kertaa olin 2. ja 2 kertaa 3. Ja sit se oikeastaan niin kuin jäi siihen se mun ratsastusura. Sitten tuli lumilautailu ja siinä sitten tämmöisiä niin kuin epävirallisia junnukisoja ja niinku tämmösiä Pohjois-Suomen niinku tämmösiä kuntakohtaisia kisoja. Kävin sit siinä ja sit vammauduin 2002. Oikeastaan siitä sitten alkoikin se vähän toisenlainen elämä niin sanotusti ja ja noin 8 kuukautta mun vammautumisesta niin päädyin sitten harrastamaan vammaisalppihiihtoa monoskiikelkalla ja alle vuosi vammautumisesta 2003 sitten voitinkin jo ensimmäisiä SM-mitaleita sitten, että sieltä tuli pronssia pujottelussa, suurpujottelussa ja supergeessä. Ja 2004 sitten kilpailin Pohjoismaiden mestaruuksissa ja sieltä tuli sitten hopeaa suurpujottelussa. 2005 niin ja sitten tuli tietenkin voitto SM-kisoista silloin kaikki lajit, eli pujottelu, suurpujottelu, supergee. Sitten 2005 lähdettiin Eurooppa-kappia kiertään ja sieltä mulla oli ensimmäisistä kisoista ikinä Eurooppa-kapissa, niin pitstaalista oli 4. Pujottelussa, suurpujottelussa ajoin ulos, did not finish. Ja sitten Vratnasta, Slovakiasta myöhemmin keväällä, niin 2005, niin tuli sitten suurpujottelusta hopeaa ja pujottelusta pronssia. Paralympialaisia olisi pitänyt lähteä 2006, mutta päätin, että mä haluankin valmistua koulusta, joten jätin sitten kisat väliin. Ja vähän harmittaa toisaalta. No joo, voin kuvitella. Ja vielä kun kuulin, että mun pahin kilpailija silloin niin oli siis voittanut ja ollut toinen. Okay. Mä tiesin, että mä olisin ollut niin kuin toinen ja about 3., jos olisi päässyt niin kuin elossa alas. Joo. No sitten oikeastaan alpihiihon jälkeen niin tuli sitten purjehittua kilpaa monirunkoveneillä ja en purjehtinut missään niin kuin vammaissarjassa muuta kuin sit kävin brittien mestaruuskisoissa, jossa oli sit 4. Ja Suomessa siis tosiaan tämmöisellä 2-1 jalkaisella Hopycat formulalla sit purjehin ihan open sarjassa ja myös köliveneillä sitten eri miehistöissä niin kaikenlaista perämeren valtikkaa, bottom sub -regattaa, mitä näitä nyt on. Niin pitkä lista kaikkia pokaleita sieltä tuli, että ei edes kaikkea muista. No sitten mä lensin varjoliitolupakirjat. Se on ainut laji, missä mä en ole kilpaillut. Okay. Koska se oli maailman pelottavin laji. Mä en ikinä halua lentää enää. Okay. Mä oon ikinä pelännyt, niin mä voin mennä ihan miljoonaa maata tai vettä tai niin kuin tietä tai mitä pitkin. Mutta heti kun nousaa ylös, niin ei. Ei. Se oli. Mä lensin lupakirjat ja myin kaikki kamat pois. Kyllä. Se jäi niin kuin hyvin lyhyen, mutta tuli kokeiltua. Se oli semmoinen, mä halusin kokeilla. Sitten oikeastaan sen jälkeen tuli sitten, että itse asiassa mä unohdin, välissä oli autot. Siis 2006 mä rakensin näyttelyauton. Se oli ennen purjehusta. Ja sillä mä sitten kävin näyttelyissä ja pokkasinkin sitten Amerikan kaaret tunnin car showssa, niin nuori rakentaja kakkospalkinnon. Ja sitten Hot Wheels showssa Jyväskylässä niin vuoden toiseksi kaunein euroauto. Sitten mä myysin auton pois. Koska sekin oli kokeiltu. Niin, sekin oli kokeiltu, kyllä. Ja sitten 2014 tuli sitten prätkät. Ja siinä sitten tulikin
saavutettua ihan se korkein, siistein juttu. Eli 2017 ja 2018 maailmanmestaruus. Joo, siinä on pitkä lista jo silleen, että osaan varmasti ja kerkesin tuossa matkalla unohtaa. Mutta kerro vähän siitä, sä sanoit itsekin, että se onnettomuuden jälkeen elämä muuttui. Ja kertoo vähän siitä, että mitä tapahtui ja missä tapahtui. Joo, eli mä halvannut siis lumilautailun onnettomuudessa Ylläksellä. Oltiin 9-luokan luokkaretkellä, oli 15-vuotias, se oli maaliskuuta ja siellä oltiin laskettelemassa ja se on se kuuluisa viimeinen hyppy, että hypätään vielä tämän yhden kerran. Ja mä tulin 2,5 metristä selälleen ja samantin huomasin, että jalat ei toimi. Sanoin friendille, että nyt kävi pahasti, käytkö hakee jeesiä, että en tunne mun jalkoja. Ja friendi silloin sanoi, että hän ei mua jätä siihen ja se uikkasi jonkun pienen tytön siitä, että käy hakee rinnepartio, että nyt kävi huonosti. Ja ei aikaakaan rinnepartio tuli ja pakattiin ahkioon ja vietiin alas ja ensin meinattiin, että tuikata ambulanssiin, mutta sitten yhtäkkiä totesivatkin, että on sen verran vakava tilanne, että laitetaankin sitten pelastushelikopteriin ja Aslaki vei mut suoraan Ouluun ja sitten suoraan leikkaukseen ja siitä sitten alkoikin. Ensin mä olin kuukauden verran suurin piirtein, no viikon verran tuolla teholla ja sitten kuukauden verran suurin piirtein sairaalassa ja sitten toinen viiettä mä sitten lensin Helsinkiin sit kuntoutumaan, josta pääsin sitten elokuun puolessa välissä pois. Joo. Et se oli, mitäs siinä? Paskaa niin. Tapahtui. Siinä tapahtui nopeassa ajassa paljon. Kyllä, joo. Ja eikö mua niin siellä tietenkin tuolla kuntoutuksessa, sairaalahan oli niinku synkkää, koska sä makat siinä sängyssä, et sä saa oikein tehdä mitään. Joo. Ja niinku, et sä saa edes lähteä minnekään, sä et saisi istua pyörätuolissa ja mitään. Ja se oli ehkä enemmän semmoista, että sitä niinku vaan märehti ja toki oli kipeäkin, siis leikkauksesta kaikesta oli kipeä. Mutta sitten kun pääsin sinne kuntoutukseen, niin alkoikin huomaamaan, että oikeastaan ihmiset tekee aika siistejä juttuja. Että niinku alkoi näkemään sen, että täällä on tyyppiä, jotka kulkee eri vammojen kanssa, on amputaatioita, on aivovammoja, on pyörätuolissa ja kaikki elää ihan täyttä elämää. Ja silloin mä niinku jotenkin päätin sen, että mä niinku aion jäädä tähän niinku makaamaan tuleen. Että ei se niinku pääse minnekään, jos mä jään murehtimaan sitä asiaa. Ja sitten lähdin kokeilemaan pyörätuolikoripalloa, murhapalloa, kaikki tämmöiset tuli kokeiltua siellä kuntoutuskeskuksessa. Tuli vittuunnuttua sille soutulaitteelle ja kaikelle mahdolliselle ja niin kuin kaikki. Mutta aika nopeasti se tavallaan tuli se semmoinen, että hei, että niin kuin elämä ei loppunut tähän. Ja että mulla edelleen on tekemistä. Että se on vaan siitä kiinni, mitä mä haluan ja mitä mä keksin, että mä haluan tehdä. Ja ei sit siinä, ennen kuin mä pääsin kuntoutuksesta pois, niin sitten joku oli kuullut vammaisalppimaan joukkoessa, että mä oon entinen lumilautailija ja on halvaantunut, on nuori ja vähän kaipailee jotain tekemistä. Ja tosiaan sitten saman vuoden joulukuussa olin itsenäisyyspäivänä sitten jo mäessä ja siitä se sitten oikeastaan lähti. Ja sen jälkeen niin se oli aika selkeää, että ei ole mitään sellaista, mitä ei voi tehdä. Että se on vain enemmän kiinni siitä, että sä keksit itse sen tyylin, miten tehdä. Kukaan ei tule sua hakemaan ovelta tai kotoa sitä tekemään, vaan sun pitää itse sitten niinku taistella se läpi ja tehdä ne ratkaisut. No joo, se on kyllä totta. Ja sitten niinku jännä, kun sanoitko, että 8 kuukautta niin olit kilpailemassa jo niinku tämän onnettomuuden jälkeen, niin sekin jo kertoo vähän siitä, että mikä on ollut niinku halukkuuden taso niinku mennä siinä asiassa eteenpäin. On ja siellä näki niin paljon siellä kuntoutuskeskuksessa sit sitä toista puolta. Eli niitä, jotka sitten olikin niinku luovuttanut. Ne oli niitä, jotka sitten ei niinku puolen vuodenkaan kuntoutumisen jälkeen ne ei niinku pärjännyt yksin. Ne ei päässyt itse pyörätuoliin sängystä tai saaneet vaatteita päälle. Ja itselle tuli niinku se semmoinen, että mä en ole tollainen. Että mä en aio jäädä tollaiseksi ja kenenkään ei pitäisi niinku jäädä tollaiseksi, koska maailmassa on niin paljon. Ja nyt varsinkin siis miettii, että mä oon nyt ollut tänä vuonna 19 vuotta pyörätuolissa. 19 vuotta sitten ei ollut tätä teknistä osaamista, mitä tänä päivänä on. Nykypäivänähän tekniikka mahdollistaa meille ihan kaiken. Joo, kyllä. Että niin, että ne mahdollisuudet on koko ajan vaan kasvanut ja kasvanut. Kyllä. Niin jo silloin niin kuin mä tiesin, että kaikki on mahdollista, kunhan se on vaan niin kuin viitit vähän nähdä vaivaa. Että se ei ole, se ei ole samanlaista. Se ei ole. Enää ei tule niin kuin käveltyä tai juostua tai noin, mutta sä voit silti lasketella, sä voit silti ajaa moottoripyörällä, mutta sä teet sen vaan vähän eri tavalla. Joo, kyllä. Ja sulla on ollut ilmeisesti halu niin kuin kehittääkin näitä niin kuin asioita, että
Kyllä. Mitä pystyy tekemään. On, ja mulla oli hirveä hinku itse asiassa silloin alkuun, että mä haluan ehdottomasti siis lumilaudalla mennä mäkeen takaisin. Ja tota, siitä tuli semmoinen missio, ja me itse asiassa Alppimaan joukkojen kanssa rakennettiin joku prototyyppi vai? Joo, tämmöinen kelkka, missä oli lumilauta alla. Ja siis käytännössä sitä ei olisi niin kuin lautailtu niin kuin poikittain, niin kuin lumilauta on, vaan ideana oli itse asiassa toiminut niin kuin leveä suksi. Ja me otettiin siihen niin kuin tämmöinen kapeampi tota lumilauta. Ja se oli siis ajatuksena, teoriassa helveti hyvä, mutta mä en ole ikinä pelännyt niin paljon. Okay. Että sillä pystyi tulemaan niinku ihan täysin levin eturinteen alas. Joo. Ja sitten sä yritit yhtä käännöstä ja se kääntyi selkämenosuuntaan. Ja sitten sä menit ihan helvetin kovaa selkeä. Niin, eli se sama vauhti kääntyi vaan. Niinku, kyllä, joo. Että se sitten se, niinku, se sitten haudattiin aika nopeasti kyllä. Mutta tota, mut nyt mä tiedän, että on olemassa tämmöinen soveltavan lumilautailun vekotin. Ja mä olisin halunnut kokeilla, mulla oli mahdollisuus, mä näin sen tuossa, tota, olisiko se ollut 2017, niin Bridgestonen tämmöisellä alppipäivällä. Mä olin niin kuin ihan Suomen virallisen maajoukkojen, ei vammaismaajoukkojen, vaan ihan virallisen maajoukkojen laskijoiden kanssa tehtiin Bridgestonelle tämmöinen näytös. Näytöslaskuhommeli ja tota, siellä oli sitten niin kuin sattumoisin himoksella silloin yhtä aikaa, niin oli tämmöinen soveltavan tota, alppihiihdon ja lumilautailun koulutus menossa. Ja mä tunsin tietenkin ne tyypit, koska ne oli sieltä mun alppihiihtoajoilta niin kuin tuttuja. Ja, tota, niin, ja se sitten niin kuin tämä mun frendi, että tota, lähde kokeilemaan. Ja mä olisin tosi kovasti halunnut, mutta sponsorin sana oli, että MP-messut on tulossa ja jos sun naama on niinku nokka poskella, niin me ei millään voida niinku sallia sitä. Sori, mutta joku toinen kerta. Ja sitten se niinku jäi. Ja sitten mä näin itse asiassa, kun mun kaveri kokeili sitä, joka on pyörätuolissa, ja se oli nokka poskella. Mä totesin, että järjettömän vaarallisen näköinen kampi. Mutta toisaalta mä kiinnostaisi vähän. Niin. Toisaalta mä kiinnostaisi vähän. Joo, okay. Vähän sinne kuitenkin. Niin, kyllä sinne jonkun luun voi murtaa. Niin, niin varmasti vaan, joo. Siis kaikki mahdollisuudet siinä on annettu ihan sataa varmasti. Kyllä, juuri näin. Joo, mutta että kyllä siinä niin kuin, kaikki on mahdollista. No mennään sitten tänne moottoriharrastuspuolelle. Niin tota, missä vaiheessa sitten tuli semmoinen ajatus, eli autot oli ennen moottoripyöriä. Kyllä. Onko sinun kiinnostanut yleensä autot tai moottoripyörät niin kuin nuorempana? Joo, siis mun vanhemmilla oli ihan silloin, kun mä oon ollut ihan pieni, niin meillä on ollut siis Amerikan autoliike, Kemin maan erikoisautot, ja sitten 90-luvun lamassa se ajautui konkurssiin, mutta mä oon siis niin kuin koko varhaislapsuuteni ihan pienestä asti niin olen reissannut Jenkeissä äitin kanssa ostamassa autoja ja sitten me lähetettiin niitä isälle Suomeen ja isä myi niitä täällä. Ja siinähän se meni. Koko lapsuus tuli sitten oltuun niiden jenkkirotiskojen kanssa ja niitä rämpättyä. Ja tota, isä on innokas autoharrastaja ja varsinkin klassikkoautoja. Ja tota niin, niin kyllä se on niinku tietyllä tavalla aina sitten kulkenut mukana. Ja mä tiesin aina, että mä haluan niinku tekniikan alalle myös opiskelemaan. Et tunti ennen mun vammautumista mä sain kuulla, että mut oli valittu lentokoneasentajapuolelle tuonne tota, pääsykokeisiin. Ja sitten mä teinkin ne pääsykokeet niin sairaalassa leikkauksen jälkeen. Mä sain nukkua välissä ja ottaa vähän morfiiniä. Ja, okay. Ja tota, mä pääsin historian parhailla pisteillä sisään siihen kouluun. Okei, katohan. Joo. Ja mä kävin sitten opiskelemassa tosiaan lentokoneasentajaksi ja myöhemmin sitten datanomiksi. Ja, tota, ja sitten oli niinku mun tämmönen uratavoite oli, että ensin lentokoneasentaja ja sitten lentäjäksi. Mutta toki se lentäjä ei ollut enää mahdollinen pyörätuolin joutumisen jälkeen, niin sitten se oli niinku selkeä, että okei, että mä voisin mennä vaikka suunnittelemaan niitä lentokoneita sitten. Se voisi olla se toinen. Että sitten se niinku vaan kääntyi sinne, että mä haluan olla siinä tekniikassa mukana, mutta enemmän sitten siellä niinku taustaporukassa niin sanotusti suunnittelemassa niitä ja tekemässä niitä. Ja, tota, ja kyllä mä niinku aina olen nähnyt, että ne pienenä autotallissa kulutetut tunnit, niin on juontanut siihen, että se niin kuin kiinnostus siihen tekniikkaan on aina ollut olemassa. Joo, on sillä varmasti ollutkin pitkä iso merkitys niin kuin on, siinä asiassa. On. Mutta sitten kuitenkin menit ja rakensit euroauton. No joo, mulla oli mun ensimmäinen auto oli tota, niin Seat Cordoba 03 ja se oli sitä hurjaa tunin kuule Fast and Furious aikaa. Kuule lasikuituu sinne tänne ja vilkkuvaloja, alustavaloja, neonvaloja, jumakauta.
punainen nahka sisusta, oi kauheeta. Mutta siis se oli tietyllä tavalla, se oli silloin. Se oli semmoinen, mikä silloin niin kuin viehätti. Ja no mä rakensin sitten isälle itse asiassa, mun isä täytti 50, ja mä rakensin sille sitten niin tommosen 7-2 Toyota Celica, samanlainen kuin silloin oli nuoruudessa ollut. Mä sitten käytin ison osan rahoistani siihen, että mä sain semmoisen ihan hirveässä kunnossa olevan latolöydön, mutta se oli mätsäs niin kuin siihen, mitä isä oli halunnut. Ja sitten sitä useamman vuoden ajan rakennettiin, ja sitten vähän ennen kuin mä muutin Kotkaan opiskelleen sitten venealan insinööriksi, niin sitten mä annoin sen isälle ja hän teki se sitten loppuun, että se jäi vähän kesken. Mutta se oli semmoinen myös, että se oli hirveän selkeää, että mä haluan isälle 50-vuotislahjaksi sitten sen auton rakentaa. Okei. Okay. Se oli jotenkin semmoinen, että kaikki ne tarinat siitä, kuinka minun syntymän takia ja siskojeni syntymän takia isin piti luopua sellaisesta klassikkoautosta, koska se ei ollut perheauto. Ja sitten jäi semmoinen oman tunnon tiedossa pisto. Ja sitten oli vähän semmoinen, että nyt tarvii antaa takaisin. Ja siellä se on vieläkin sen pallissa. Okei. Ja mitä isä oli mieltä tämmöisestä? Se oli ihan innoissa. Se oli aivan innoissaan ja se on ihan se silmäterä sitten. Ja edelleenkin vielä, niin aina sitten kesäisin se laittaa kuvia, kun se käy kruisailee. Kyllä se on. Ja siitä on tullut sitten semmoinen, hän on nyt sitten kerännyt niitä selikoita useampia, että on sitten niinku selvästikin se selika siellä pyörii niinku tärkeänä. Ja näistä on tehty jo niinku tarkat loppuelämän suunnitelmat, että ne jää sitten aikanaan mun pojalle ja poika ei saa koskaan niitä myyä ja ne jää sitten taas eteenpäin suvussa. Ne on tämmöiset, jotka nyt sitten kiertää lopun elämään. Pitäisi niihin tehdä semmoinen sopimus, että niitä ei saa muuttaa. Joo, siis kyllä tämä on ollut, että sen verran me päivitettiin sitä isin selikaa toki, että me laitettiin sinne takakonttiin, mitä mulle jäi mun Cordobasta ylimääräiseksi musiikkivehkeitä. Me piilotettiin sinne supparia sitten niin kuin hillityn kokoinen, ei mikään 15-tuumainen earthquake, niin kuin, ihan hillityn kokoinen ja sitten toi vahvistin ja sitten laitettiin USB-toiminen soitin, että saa Bee Geesia ja Earth, Wind & Firea huudataan ja Smoke on the Wateria. niin, kyllä, että vähän audiopuolta ainakin piti tehdä niin kuin nykyaikaisemmassa. Joo, ja silleen, mutta niin kuin alkuperäiset noin penkit verhuulutettiin uudelleen ja niin kuin kaikki koitettiin pelastaa, mitä pelastettavissa oli. Ja sitten onneksi niin kuin kaikilta mahdollisilta romiskirpiksiltä ja tommosilta ja autotapahtumista saattanut löytyä sit niitä puuttuvia bits and pieces, mitä sieltä on. Se on ollut semmoinen, ja onhan se lopun elämä varmaan semmoinen pieni ikuisuusprojekti, että aina siihen jotain löytyy, mutta kaikista pisimpään mä etin. Isällä oli siinä omassa selikassa silloin aikanaan, niin silloin oli semmoinen jalopuinen ratti. Ja se sanoi, että se oli vielä joku ihan maailman halvin, mutta ei se tänä päivänä ole enää halpa. Okay. Mä pyydystin sitä Italiasta löytyjä ja se tuli kuule mahonkin puulaatikossa ja samettiin käärittynä. Se oli ihan hillitö ja se maksoi puolet siitä auton hinnasta, mutta mä päätin, että se laitetaan siihen. Ja se ei ole ihan samanlainen, mutta se on aika niin kuin ulkonäöllisesti. Joo. Kommentoiko iskä siihen, että olette hommannut tämä samaa halvan ratin? Joo, kyllä se mainittiin, että aika hyvin, että muutamasta kuvasta, mitä sillä niin kuin vanhoista noista niin valokuva-albumeista on joskus niin kuin löytänyt niitä kuvia, niin aika hyvin on sitten pystytty kaikki niin kuin, tekemään samoin. Et sen verran mä poikkesin sitten, isällä oli semmoiset, olisiko ollut jotakin otselotti, noin penkin päälliset ja sitten tietenkin 70-luvun tyyliin niin perä alhaalla tai perä korkealla ja keula alhaalla, niin ne mä jätin tekemättä, että jotain rajaa kuitenkin. Sen verran tuotiin nykyaikaa sitä kyllä. Kyllä, että mieluummin sitten justiinsa, että mieluummin sitten laittoi niin ne nahkapenkit kuntoon ja alkuperäiset penkeistä ei jäänyt muuta kuin runkoja ja sitten saatiin säilytettyä se niskatuessa on se Celica-logo, niin se saatiin sieltä, mutta muutoin niin meni sitten uudelleen. Mutta se on semmoinen hyvä kompo, tyylikäs se on vielä. No niin, kyllä, epäilemättä. No, on kyllä hienoja, että noita tehdään noita vanhoja niin kuin kuntoon. Ja on. Ja sitä ei moni ymmärrä sitä työn määrää, että kun niitä ei voi vaan käydä tuosta varaosaliikkeestä hakemassa. Sepä se.
Ja koko ajan vaan niin kuin harvemmin ja harvemmin löytyy osia. Ja kyllä se on niin kuin, että muistan yksikin kromilista, niin se kun ajaessa irtosi siitä ja sitten se piti käydä pelastamassa ja siitä on joku rekka jurinut päältä, mutta silti se pitää niin kuin oikoa ja maalata, koska se on ainut, mikä löytyy. Mistään ei löydy korvaavaa. Joo, no, toi on hankala, kun ei löydy niin kuin, niin. Ei saa edes rahalla. Ei, niin sehän se on. Hankala. Sehän se on, että et ja toi katto ja lattiamatto siinä oli homehtunut niin pahasti ja se oli kans semmoinen, että sitä niinku kyseltiin ihan tehtaalta asti ja uusi tuotantona sen olisi saanut niinku rahalla, mutta rahat oli jo mennyt. Niin joo, et sekin oli ainakin aina semmoinen, että kun ei niitä sitten niinku varaosinakaan löydy, että sit sun pitää löytää niin hyvä kuntoinen eikä sekään ole enää halpaa, jos sä ostat niin hyvä kuntoinen, että sä saat siitä niinku paljon osia. Sitten se on jo melkein niinku helpompi säästää rahaa ja ostaa jonkun jo laittama tosi kalliilla. Niin joo, joku muu on nähnyt jo sen vaiva siihen. Niin, mutta se oli tosiaan semmoinen kyllä projekti. Mutta se oli tosi hauskaa ja se oli vielä jotenkin niin hyvä, kun siis mä olin silloin töissä Pörhön autoliikkeessä ja mun isä oli siellä automyyjänä. Ja no, me löydettiin se äitin kanssa se auto ja äiti lähti mun kanssa sitä katsomaan ja mä tein mitään, että lähdetään se hakemaan. Mehän piti tehdä hirveä sotasuunnitelma, koska isän työpaikalla oli ainut tämmöinen autotraileri. Aa, kyllä, niin. Meidän piti saada salaa lainattua se ja sitten myös vetoauto, koska ei niin kuin mun madalle tulla sieltä Kordopalla veety yhtään mitään. Me kehitettiin hirveä tarina sitten isosisko silloisen poikaystävän kanssa, että meidän pitää siirtää hänen 100-ampeerinen niin mökin tuolta tallista sitten niin kuin heidän kotitalli. Me tarvitaan siihen se auto ja sitten Mika lähti sinne mukaan ja muutama muu kaveri ja sitten me lumihangessa sitä pukaattiin. Ja no sitten meillä on mitään paikkaa, minne me voidaan laittaa se selika, niin meidän piti sitten viedä se niin kuin Mikan mökille ja piilottaa se sinne X määrää ajaksi, jonka jälkeen mä tiettiin sitten hallia. No sit mä sain vielä halliin niin kuin 2 kilometriä mun vanhempien tai niin kuin mun kotipaikasta, mikä tarkoitti, että jos mä menin sinne halliin, mun piti ajaa mun porukoitten ohi, ja totta kai mun autot tunnistettiin, niin ne kiinnitti huomiota, että miksi mä oon menossa tavallaan väärään suuntaan, koska keskusta ja minä asun toisessa suunnassa. Sinne päin ajaessa niin ei ollut tavallaan mitään, miksi mun pitäisi mennä sinne. Mun piti ajaa aina niin kuin käytännössä koko kaupungin ympäri toista kautta. Tehdään niin kuin 40 kilometrin kierros, että mä pääsen sinne hallille niin, että isä ei näe. Kauhea duuni. Mutta niin se vaan sitten saatiin tehty. Joo, vaivaa on nähty ihan oikeasti. Vaivaa on nähty, kyllä. Ja silloin kun mä sen isälle luovutin, niin mä annoin sille vaan korurasiassa ne selikan avaimet. Ja sen, että se näki sen selikan avaimen, niin se tajus, mistä oli kyse. Että se ei tarvinnut mitään muuta. Sanoin vaan, että se jäi vähän kesken, mutta hyvä 50-vuotispäivä. Okei. Okay. No, aika hieno kyllä. Arvostan kovasti. Se oli kyllä niin kuin siistiä. Mennään vielä siihen näyttelyautoon vähän. Semmoinen piti... Oli se, että sulla oli ensimmäinen auto ja sitten sille piti vaan nyt päästä tekemään jotain ilmeisesti. Näin se lähti käsistä. Juuri näin. aika lailla. Hyvinkin perinteinen tarina. Joo, kyllä. Ja siis kaikki lähti siitä, että mä näin, että tosiaan Amerikan kaaretunnin karsoussa oli tämmöinen nuori rakentajakisa. Ja siihen oli 10 kuukautta aikaa. Ja sitten mulla oli sellainen, että joo, mennään tohon. Mulla oli vielä vakio auto pihassa. Sitten voi sille joo. Ja sitten silleen ne tietenkin halusi, että no mitä sä tuut tekemään sille. Ja mä tein semmoisen helvetin nopea fotosoppauksen, että miltä se voisi näyttää se auto. Ja lähetin sen sinne. Ja ne sanoi, että okei, mitä sä oot kisassa mukana. Ja sitten oli se, no niin, meillä on 10 kuukautta aikaa. Ja suurin osahan siitä tietenkin tapahtui, koska sehän on pääsiäisenä. Amerikan kaaretunnin karso on Helsingissä. Niin se tapahtuu siis talven aikana, se rakentaminen pääasiallisesti. Mm-hmm. Ja sitä sitten 20 asteen pakkasessa kuule niin kuin hiottiin, ei mulla ollut tallia, missä tehdään, niin mä tein pihalla suurimman osan kaikesta, niin kun, no kittaukset pystyi tekemään, meillä oli niin kun entinen hevostalli, ja siellä oli kuitenkin lämmintä, mutta sinne ei päässyt autolla ajamaan sisään, niin siellä sitten kaikki kittaukset ja korisarjan muutokset, mutta kaikki testaaminen, kaikki tommonen ja pulttaaminen, kiinni asettelu, tämmöinen, niin tehtiin pihalla pakkasessa, ja
En ollut ikinä tehnyt lasikuituhommia, että onneksi sitten niin kuin kaverit jeesas siinä ja niiltä sain niin kuin sitten neuvoa jeesiä. Sitten tosiaan, kun olin siellä pörhäautoliikkeessä duunissa, niin sitten ja kun isä oli, niin sitten yleensä kun korjaamo meni kiinni, mä sain sitten viedä sen sinne korjaamon tiloihin ja illalla muutaman tunnin. Sitten kun isällä oli vielä korjaamo aukioloajan jälkeen niin kuin duuniin, niin sain sitten pari tuntia aina tehdä lämpimässä ja okay. Kyllä se oli semmoista säheltämistä mä tein itse suunnittelin kaikki, että miten niin kuin kuppipenkit saadaan kiinni, koska ne ei tietenkään mennyt niin kuin oikeisiin kiinnityspaikkoihin, niin sinne kaikki ne välikiskot ja muut, ja sitten kaveri hitsas ne, ja nekin käytiin siis hänen koululla, missä hän opiskeli, niin käytiin siellä hitsaamassa, ei meillä ollut vehkeitä, ja mä maalasin kaikki sisäosat itse, verhoilin ovet itse, verhoilin takapenkit itse. En ollut aikaisemmin siis pyörätuolista käsin edes ompelukoneeseen koskenut. Ja sit mä tein niinku takapenkkien päälliset itse. Se oli kyllä kieltämättä semmoista. Sähköasennukset tein, alustavalot laitoin, sisustavalot itse. Ei mitään kokemusta aiemmin. Interwebs on mahtava asia, koska tietoa löytyy. Ja sitten toki niinku semmoista yritystä, erehystä ja paljon sulakkeita. Joo, kyllä. ja niin se saatiin. Mä muistan, kun se oli ihan täysin purettu, että ei ollut oikeastaan vielä mitään asennettu paikalleen. Kaikki oli niinku valmisteltu. Musavehkeet niinku oli veetty, piuhat muut, mutta kaikki oli irti. Isä kävi sen sitten madalluttamassa. Se tehtiin niillä pörhöllä sitten niinku tehtaan OEM-osista. Madallus niin se ajoi sen sinne ja sanoi, että tästä ei ikinä tule mitään, että on niin kuin, että sä oot särkenyt tämän auton ja että tämä on niin kuin ihan palas, että sä et tule ikinä saamaan tätä kasaan. No sitten kun mä sain sen tosiaan kasattua ja se oli kaikessa komeudessaan, sisusta oli valmis ja kaikki oli paikalla, mä sitten sanoin isälle, että tuo nyt katsoo sitä. Ja mulla oli tosiaan siis, ovipahvit oli verhoiltu, siinä oli aikaisemmin harmaa se kangas, niin se oli punaista Simoni Reisingin nahkaa ja mittaristo ja keskikonsolilla maalattu kändipunaisella ja se oli punaiset jalkatilavalot ja nämä tämmöiset niinku metalliset ja sitten nämä matot oli niinku tehty. Kyllä, joo. Pisaralevystä. Kaikki, mitkä kuuluu kyseiseen aikakauteen. Kyllä, ja penkit oli vaihdettu tosiaan ette ja taakse. Sitten eessä oli Simoni Racingin mustapunaiset kuppipenkit ja takana oli sitten ne orkikset oli verhoiltu punamustiksi. Niin pyysin sitten isän niinku katsomaan, että tuu nyt katsomaan. Niin sen ensimmäinen kommentti, että täällä on punaista kuin venäläisessä huoratalossa. Se oli just sellainen, thanks. Kiitos tästä. Niin, kyllä. Mutta kyllä mä sitten, niin kuin mä kerran äkkäsin isän, se käytti sen huollossa sen auton ja se jäi kiinni siitä, että se ajoi sillä. Ja mä kuulin jo kaukaa, kun se lähestyi kotipihaa, olin pihalla siinä ja sillä oli luu ulkona, ikkuna auki ja smoke on the water raikas. Että kyllä se sitten tykkäsi siinä, mutta se ei vaan uskaltanut myöntää. Niin kyllä, joo. Nurkan takana kävi fiilistelemässä. Juuri näin. Mutta se oli kyllä, niinku, että kyllä siihen nähtiin paljon vaivaa. Ja se oli toisaalta, mä tykkäsin sitten semmoisesta niinku käsin tekemisestä ja itse näpertämisestä. Ja vähän semmoinen yrityksen erehyksen kautta. No tuokin kertoo kyllä siitä motivaatiosta ja halusta niinku tehdä asioita, että jos 8 kuukautta oli se aika vai 10 kuukautta. Ei ole tehnyt mitään, eikä ole mitään, niin. Mutta pitää vaan tyhjästä tehdä kaikki. Kyllä. Ja sitten tietenkin, että sä alat niinku tilaamaan osat ja kaikkia, että ne ehtii ajoissa. Ja sitten mulla ei oikeastaan ollut semmoista niinku varmaa visiota, minkälaisen mä haluan siitä, mutta että sitten löytyi niinku pikkuhiljaa ne koriosat ja eihän nekään passannut niinku suoraan. Sitten kaikki piti modata. Joo, kyllä. Ja sitten Cordoba oli silloin kuitenkin, kun se oli se uudemman mallinen Cordoba, Niin se oli niin uusi, niin ei siihen oikein ollut osia. Mutta sitten Ibiza oli julkaistu vissiin vuosi tai kaksi aiemmin sillä uudella korimallilla. Ja siihen löytyi. Niin puskuri kävi Ibizasta ja tämmöistä. Mutta sitten helmoja ei löytynyt. Ne piti tehdä niinku taas sitten Universal niinku tämmöisistä ja lyhennellä ja jatkaa ja milloin mitäkin. Ja spoilerikin löytyi jostakin niinku näyttelykirppikseltä tai tämmöisestä. Eikä se passannut sinne päinkään, mutta se piti niinku sitten muokata. Ja ikinä en ole niinku urtsalla vääntänyt muotteja tai muuta, mutta nyt tuli kaikki kokeiltua kyllä, että siinä mielessä. Ja voi sitä hiomisen tuskaa. Kyllä. Mutta nämä on semmoisia, että opettaa kyllä hirveästi. Oon. Ja sitten
just tuo, että jos joku valittaa sitä, että ei ole oikein viimeisen päälle tallia tehdä, niin, niin tosta tarinasta voi vähän sitten, ei se aina tarvitse. Ei se aina tarvi. Ei se aina tarvi. Ihan motivaatiosta että sitten. Näin että on, että ja kyllä niin kuin suuri osa, mitä mulla on siitä auton rakennusprojektista niin kuin kuvia, niin ne on sieltä pihalta, että siellä on niin kuin niin kuin mun siskojen poikaystävät ja mun kaverit ja mun poikaystävät, kaikki on kaljatölkit käyssä, pipo päälle, helvetin kylmä. Et se on niin kuin sitä just semmoista, tiedät sä, niin bensalinkkari tekemistä, Karjalan lippis takaraivolle ja kaljatölkkiä, ja sit sä oot niin kuin pihalla pakkaseissa, että hyvä tästä tulee. Niin, kyllä. Mutta näin se. Joo, moni meistä on ollut siellä. Niin, näin. Mun mielestä se on niin kuin se semmoinen perustarina, mutta se oli hieno. Mä tykkäsin siitä tosi kovasti. Olen monta kertaa miettinyt, että olisi toisaalta kiva vielä rakentaa joku auto. Ja nyt itse asiassa minunhan kävi siis viime vuoden puolella, niin minuun otti yhteyttä poika, joka oli ostanut tämän mun vanhan. Joo, itse asiassa näin joo. Itse asiassa autotuningilla oli kuva siitä. Joo, ja niin se sitten kysyi, että haluaisinko mä, että se oli pilattu ihan, se oli joo, me katsoin, se oli aika hurjan näköinen. Mä en ymmärrä, mitä silloin on tapahtunut, mutta et, niin kuin selvästikin se on entisestä loistostaan vähän kaukana. Ja nyt sen olisi saanut ihan muutamalla satasella ostaa kuule takaisin. Mä sanoinkin vielä vähän läpällä sit niinku omalle miehelle, että mitä jos mä ostaisin, niin sanoin, että sen jos teet, niin se on avioero. Ei yhtään rojua. Siinä vaiheessa autotalli oli täynnä prätkiä ja niitä oli jo Salossakin asti, että niitä oli niinku useammassa tallissa. Ja, joo. Ja ei, niinku, ei tarvinnut yhtään projektia, niin se oli niinku samaa tietä. Ymmärrän, joo, kyllä. Ja kyllä mä sitten toisaalta mietin, että se on aika vanha auto. Ja onhan se mennyt jo. Niin. Voi tehdä jotain uudempaa. Juuri näin. Että sitten mä en ehkä silleen haluaiskaan niin kuin palata siihen vanhaan. Se oli sen ajan ja se toisaalta se viehätti silloin. Ei se enää tänä päivänä, niin se ei ole edes sen oman mieltymyksen mukainen auto. Niin. Joo, ymmärrän kyllä ja siitähän nyt on menty muutenkin aikaa. Ja nämäkin on vähän rakentelu. Semmoiset, mitkä on niinku pinnalla, niin nehän muuttuu aika usein. On, tietyt jutut siellä säilyy, mutta kyllä niitä trendejä tulee. Ja no, en tiedä jotenkin tuo 2000-luvun puoliväli, niin mitähän niinku tapahtui, että se meni semmoiseksi, mutta sitten loppui niin äkkiä. Mutta sitten se toisaalta, kun miettii, sieltä on hirveästi näitä tarinoita ja vehkeitä, että on tehty itse todella paljon ja todella taitavia suorituksia. Kyllä. Ei niitä ole oikein nykypäivänä silleen samalla tavalla. Ja silloin oli jotenkin, että se pitää olla sitä hirveän kokoista spoileria ja hirveän kokoista korisarjaa ja sitä lasikuitua ja tiedät, kaikki piti olla. Ja mitä enemmän valoja ja värejä, niin sen parempi. Ja niin kuin näin hurjia grafikoita ja noin. Nyt nykyään taas kun katsoo, niin se on enemmänkin, että munkin säätihan oli orkis koneella koko ajan. Kyllä. Mähän en tehnyt sille mitään, se oli 1/4. Niin. Kaikki 60 heppaa, mitä siinä nyt on. Sehän ei ollut niin kuin mitään. Nykyäänhän se menee enemmän siihen, panostetaan ei niinkään ulkonäköön, mutta siihen moottoriin, tekniikkaan. Joo. Tai sitten tehdään ihan järjettömän sliikkiä, minimalistista ulkonäköä. On niin kuin semmoista, että kaikki ylimääräinen poistetaan, ovenkahvat ja tommoset, mikä on sitten taas toisaalta ihan eri kuin mitä silloin oli. Että silloin piti olla kaikkea ja vitusti. Joo, niin kyllä. Ja joo, se oli ehkä vähän enemmänkin se, joku sanoi hyvin jossain, että tehtiin rakentamisen vuoksi, kyllä, että ei ehkä ajateltu sitä, että onko tämä hyvännäköinen, mutta jos tämmöisen voi tehdä, niin tämä juuri näin, tehdään. Juuri näin, ja kyllä mä sanoin, että se varmasti paljon tuli, niin kuin korisarjojen muodot ja kaikki, niin ne oli, silloin oli se Fast and the Furious, se oli niin kova sana, ja jos sulla oli mikä tahansa Toyota Supra, niin sen piti olla oranssi, kirkuvan oranssi tai joku, niin kuin, ja mielellään järjettömät grafiikat kyljessä. Joo. Mitä muuta ei tarvittu. Niin, kyllä, totta. Se on hauska nyt, sitten, jos miettii, just heti tämä Supra esimerkin, niin kyllä ei tuolla ole semmoisia hirveästi enää. Ei, et ne on kaikki sitä aika niin, kautta. Kyllä. Ja silloin se oli sama juttu, niin kuin, no onhan tietenkin nämä klassikot, golfit ja tämmöiset, ne nyt kulkee aina mukana. Mutta nekin on se tietty. Ei nekään ole se, niin kuin, että silloin oli se, että ne oli niitä golfeja, mutta niissäkin oli ne järjittämät korisarjat. Nykyään kaikki. Se on ihan erilaista. Joo, on. Et se on, mutta se on hienoa toisaalta. Ja nyt sitten taas klassikoautot tulee uudelleen. Jenkkiautot ja just se 70-luvun, 60-luvun, kaikki ne tulee niinku koko ajan vahvemmin ja vahvemmin. Ja niitä tehdään niinku sen tekniikan takia. Niitä halutaan niinku päivittää tekniikkaa, ei niinkään ulkonäköä. Niin, tehdään klassikosta vähän niinku modernimpi, kyllä, mutta kuitenkin se on se klassikko. Niin. Joo. Mutta ehkä joku päivä. No niin. Odotellaan mielenkiinnolla. Eihän se tarvitse kuin ilmoitukseen, että tämmöinen tehdään niin 10 kuukauden päästä joku rakennettu. Kyllä mä jonkun kilpailun löyvän, mihin se yhtäkkiä keksii.
Ihan vähän taitaa olla tuommoista kilpailuviettiä. On, kyllä sitä. Vai siis, niin kuin sanoin, niin se on ainut se, toi varjoliito, missä en ole kilpailu. Kaikessa joo. muussa on tullut niin kuin kilpailtua ja tavallaan vähän vahingossa. Mä en ole koskaan niin kuin moottoripyörähommassakin, en mä koskaan ajatellut, että mä ajan kilpaa. Mä tein sen vaan sen takia, että mä olin aina halunnut ajaa moottoripyörämme. Joo. Ja sitten se kuuluisa käyn ostamassa nappivaihteisto Kauhasen Juhalta ja se on silleen, ootko koskaan ajatellut ajaa kilpaa? Ja sitten oot silleen, en. 2 kuukautta myöhemmin on silleen, pitäisikö? Että se niin kuin, älkää antako mulle ajatuksia. Okei. Tää miettii taas, mitä me heitin tässä haastuksen aikana. Joo, että se on niin kuin semmoinen, että aina... Ja ehkä sekin oli tietyllä tavalla, että sitten kun alkoi funtsia sitä, että niin kuin sitä kilpailemista sillä prätkällä, niin kuin alkoi enemmän funtsia sitä, että mitä ongelmia siinä on, mitä haasteita siinä on, mitä pitää ottaa huomioon. Ja sitten kun alkoikin niin kuin insinöörityylillä miettimään sitä, että eihän ne oikeastaan ne ongelmat olekaan kovin isoja. Niin. Ne ratkaisut on aika pieniä. Niin sitten se tavallaan tuli hirveän selkeäksi, että no miksi ei, koska ei se vaadi kuin tämän verran, että pääsee joo. ajamaan kilpaa. No kerro siitä, että mistä se lähti yleensä tämä, että piti hommata niin kuin moottoripyörä. No siis tämähän oli, niin kuin mä sanoin, älkää antako mulle ajoa. Joo. Siis mä oon silloin, ennen kuin mä halvaannuin, niin mä ajoin silloin siis mun silloisen poikaystävän kevarilla salaa. Mulla ei ollut korttia, koska mä olin tietenkin 15 vasta. Ja mä vedin poikaystävän kamat päälle, niin mä näytin ihan häneltä. Niin ei kukaan tunnistanut. Joo. Ja se oli niinku semmoinen, mä olin aina niinku haaveillut, että kyllä sitten kun mä oon iso, niin sitten kun mä oon aikuinen, niin mä haluun ajaa moottoripyörä, mä haluun hommata moottoripyörä. Mutta sitten kun mä halvaannuin, niin se tavallaan niinku, mä hautasin sen, että se ei ole mahdollista. Mm. Ja se jäi niinku sinne taustalle. No sitten 2007 oikeastaan tämä Kännämi Spideri julkaistiin silloin. Ja siitä tuli semmoinen, että ei vitsi, että et se ei ole ihan niin kuin moottoripyörä, mutta se on vähän niin kuin moottorikelkka, mutta renkailla ja se olisi niin kuin mahdollinen. Onko se missä on 2 pyörää edessä? Joo. Mutta sehän maksoi 30 tonnia. Niin kyllä. No kelläs niin kuin koululaisella on 30 tonnia pistää. Niin sitten se tavallaan, että no joku päivä sitten. Niin, että lähelle niin, on jo mahdollisuus. Kyllä. Mutta silloin mä niin kuin tiesin, että et se ei ole tavallaan niin kuin ikuisiksi ajoiksi poissuljettu, mutta mä tarvin vaan vähän sitä pääomaa tai lottovoita. Ja no sitten 2014 mä olin justiinsa aloittanut Etteplanissa, missä mä nykyäänkin työskentelen insinööritoimistossa ja mä työskentelin silloin projektissa koneella kollegoiden kanssa siinä ja oli kahvitauko ja me istahdettiin kahvipöytään ja se oli vapuntienoilla ja kaikki oli tietenkin, että no kausi alkaa, kaikki oli moottoripyöräilijöitä, pitää lähteä, että on tehty huollot ja pitäisi vielä tehdä sitä tätä tuolta, että pääsee ajamaan. Ja vappuhan on yleensä se, mistä se ajokausi alkaa, vaikka nyt olisi luntakin. Mutta se on se, milloin ihmiset alkaa tavallaan, että nyt se lähestyy, kohta se lähestyy. Siinä sitten juteltiin kavereiden kanssa ja mä jotenkin totesin siinä, että no ei tarvi tänäkään vuonna ajaa. Niin kun, ja totesin sen, että hitto, kun se on edelleenkin niin kallis se spideri, että kyllähän sitä saa jo käytettynä, mutta se on vieläkin 10 tonni, ja mistä mä 10 tonni, ja niin kuin tämmöinen, että se tavallaan purkautui siinä. Ja sitten tämä mun kollega vaan totesi, että niin, että sähän siis oot ammatiltasi mekaniikkasuunnittelija. Että sun työhön kuuluu, että 8 tuntia joka päivä ratkaiset asiakkaiden ongelmia, teknisiä ongelmia. Miksi et sä suunnittele sellaista pyörää, millä sä voit ajaa? Eikä et se voi olla niin vaikeaa. Ja siitä se sitten lähti. Se oli perjantai, kun me juteltiin. Ja maanantai, olisiko ollut niin, että maanantai oli sitten niin kuin vappupäivä, koska se oli vielä vapaa päivä. Ja mä tulin tiistaina duuniin, samassa kahvipöydässä, samat tyypit. Ja mä sanoin, että no nyt mulla olisi sitten moottoripyörä, että mitäs sitten? Mä kävin ostamassa 93 Honda CBR 600 sen viikonlopun aikana. Mä olin netistä sen löytänyt, se maksoi 1500, mä tyhjensin mun säästötilin ja kävin sen kokeilematta ostamassa ja sanoin vielä sille myyjällekin, että mitä mä aion tehdä. Ja se sanoi sille, että
ei tule ikinä onnistua, mutta anna mennä. Okei, että olipa kova luotto. Joo, ja että hänelle riitti sen, että mä maksoin sen ja that's it. Mm. Että häntä ei niinku kiinnostanut sen enempää se asia. Ja tota, niin hän oli itse asiassa ensimmäinen ihminen, jolle mä ilmoitin sitten, että se pyörä on nyt rakennettu ja se toimi. Se laittoi mun vielä sähköposti, en olisi ikinä uskonut. Ymmärrän kyllä toisaalta. Joo, mutta se oli tosiaan ja siitä se sitten niin kuin lähti. Sitten lähdettiin funtsiin sitä, että mitä ne ongelmat on, että vaihteenvaihto, miten se pyörä pysyy pystyssä ja sitten niin kuin takajarru. Miten mä pysyn sinne kyydissä, miten mä pääsen siihen kyytiin, miten mä saan pyörätuolin mukaan, kaikki tämmöiset. Ja tota, sitä sitten lähdettiin ensimmäisessä prototyypissä, oli tosiaan, tota, no nappivaihteet löytyi ihan siis hyllystä, niitä ei tarvinnut alkaa niinku sen kummemmin luomaan, vaan siihen löytyi ihan ratkaisu, koska drag racingkin käyttää niitä ja näin, että se on niinku semmoinen olemassa oleva. Ja tota, ne mä tilasin Briteistä ja asennettiin ne ja ne toimi, mutta sitten tämä pystyssä pysyminen oli se niinku, ja pysähtyminen se ongelma, koska ne on vain kaksi rengasta ja sä et voi pysähtyä ilman, että se kaatuu. Mm-hmm. Ja sitten mä kehittelin siihen, tässä 9600 separissahan on siis toi keskiseisontatuki. Mä tein siihen sitten, sitä sahattiin, hitsattiin ja tota, muokattiin ja siihen tehtiin pienet renkaat alle. Okay. Ja tota, sitten siihen hommattiin lineaarimoottori, joka sitten napista painamalla niin kuin toisen alas ja nosti sen ylös. Ideana oli, että kun mä laitan sen alas, niin se pitää sen pyörän pystyssä. Toimi helvetin hyvin ja tota, ensimmäiset tosiaan niin kuin testit sillä ajettiin ja aivan loistavasti ei mitään ongelmaa, kunhan tie oli suora ja tasainen. Sitten sen jälkeen siinä tuli paljon ongelmia. Mutta no sehän ei Suomessa varmaan ole ongelma silleen, kun täällähän kaikki niin tasaista. Niin, sanois muuten. Mut sitten oli tosiaan niinku kaikki tämä, että takajarru siirrettiin vasemmalle kädelle, toiselle kahvalle pitkällä. Työsylinteri siis siirrettiin vaan niinku pääsylinteriin, eli käännettiin vaan kahva väärinpäin, mikä olisi ollut niinku etujarrun kahva, niin se käännettiin vaan väärinpäin toiselle kädelle ja pitkä piuha tai pitkä toi letku sinne. Mulla oli lumilaudan siteet, mitkä piti mun jalat paikoillaan, siis noi remmit, niin oli tuosta säären yli, mikä piti jalat paikoillaan. Myöhemmässä vaiheessa ajateltu ihan helvetin vaarallista, mutta ne oli niitä niin kuin ensimmäisiä protoja. Niillä se niin kuin saatiin tavallaan vietyä siihen, että sillä päästiin oikeasti ajamaan. Mutta sitten oikeastaan se mähän sain sen, niin kuin, mä aloitin sen 2014, 2015 kesäkuussa mä sain sen tieliikennerekisteriin, se hyväksyttiin niillä niin kuin systeemeillä, mitä mä olin siihen suunnitellut. Ne oli kaikki oli niin kuin laskettu, lujarit kaikki tietenkin töissä duuninkavereiden avulla. Ja tota, se saatiin tavallaan niin kuin vietyä maaliin. Sitten siinä oli vielä se ongelma, että mulla puuttui kortti. Okei. Ja me sovittiin, että tuon CAP-autokoulun kanssa, että mä sillä pyörällä suoritan tietenkin sen kortin. Ja siinä samalla saadaan ajettua sit sitä niin kuin prototestausta, että kaikki toimii ja noin. Joo. Ja tota, ajotunteja me otettiin huomattavasti enemmän, että 3 viikon ajan mä ajoin käytännössä joka päivä monta tuntia. Ja tota, kokeiltiin just niitä kaikista hankalimpia paikkoja, eli niin kuin tilanteita, joissa sun pitääkin todella nopeasti saada ne apurattaat alas. Ja, tai sitten, että sulla on keskustassa monta kertaa pitää niin kuin hidastaa. Opeteltiin tämmöistä hyvin ennakoivaa ajotapaa. Reittisuunnittelua myös, että miten pystytään välttämään niitä pysähdyksiä mahdollisimman paljon. Eli ennakointia, se oli niin kuin oikeastaan se, koska me todettiin, että se ei ole niin kuin millään tavalla virheetön se pyörä, niin me haluttiin, että se ajaminen olisi kuitenkin turvallista, jolloin me muutettiin sitä niin kuin ajamistapaa ja ajattelutapaa siihen. Ei niinkään, että lyhintä tietä ja mahdollisimman nopeasti, vaan niin enemmänkin se, että mikä on se turvallisin ja helpoin tapa sillä pyörällä. Ja tota, 45 minuuttia ennen mun insiä, niin se pyörä hajosi. Ja mä tilasin siihen uuden osan kesäkuussa. Ja mä sain sen seuraavan vuoden heinäkuussa. What? Joo. Mikä on niin hankala osa, täytyy kysyä? Lineaarimoottorista vääntyi se
tanko, mikä sieltä tulee. Ne lähetti mulle jo yhden, niin mä sanoin, että samanlainen tanko kuin siinä on ollutkin. Joo. Ja se oli heidän siis listatuote, niin he lähetti mulle sen, mutta se oli 1,5 senttiä liian lyhyt ja siinä oli eri kohdassa kierteet, mikä aiheutti sen, että kaikki ne laskemat siitä lineaarimoottorin toiminnasta, eli se, mihin se stoppaa, mistä se aloittaa sen, niin olikin eri. Joo. Mikä teki sen, että se toimii ihan päin helvettiä, ja sitten se mun pyörä, ne apupyörät, ja se niin kun ei enää kestänyt sitä, se ei tullut tarpeeksi alas, tai se jäi jumiin tiettyyn kohtaan, ja siinä alkoi tulemaan niin paljon ongelmia, että mulla vähän meni niin kun maku tavallaan siihen, ja mä jäin tavallaan ehkä odottaan jotain toista ratkaisua. Joo. No silloin sitten tosiaan niin kuin 2015 sitten heinäkuussa, kun se pyörä oli paskana, niin mä sain sitten kutsun, no itse asiassa mä juttelin silloin Päivärinnan Pekan kanssa, joka on siis sivuvaunujen maailmanmestari. Ja hänen kanssaan sitten hän soitti mulle ja sanoi, että hän on kuullut, että mä olisin kiinnostunut. Ja mä kilpaa. Ja mulla oli tällainen, että alanko mä ajamaan kilpaa niin kuin 2-pyöräisillä vai sivuvaunuilla. Ja hän sanoi mulle ehdottomasti, että jos sä haluut itsestäsi niin kuin isomman julkiksi, niin sä ehdottomasti teet sen 2-pyöräisillä etkä sivuvaunulla. Et sivuvaunut on se oletettu ensiarvoinen, millä halvaantunut ajaa. Hmm. Mä sanoin, että okei, 2-pyöräinen siis iso. Haaste otettiin vastaan. Kyllä. Heti. Ja toki sitten kustannus myös, että sivari on niin paljon kalliimpi. Okei. Et kun sehän on siis lähtöhinnalta heti 50 tonnia se sivarin rakentaminen, niin se ei ole ihan semmoinen, että sitä okei. Ei niin pienellä rahalla siinä tehdä. Ihan semmoinen peruspuukärri olekaan. Ei, että se on niin kuin myös se, että sitten niin kuin käytiin läpi niitä, että sä voit kuitenkin tuommoisen niin kuin RR-pyörän saada 10 tonnilla. Niin se on aika paljon pienempi ja alkuun tietenkään sen ei tarvi olla niin kuin sisältää sitä kaikkea hienoa, koska se on vasta aloitteleva. Niin sitten mä päädyin niin kuin siihen, että 2-pyöräiset, se on. Ja heinäkuussa tosiaan niin mä sain sitten kutsun Vintage Road Racing tämmöiselle päivälle Alastaroon ja ne oli silleen niin kuin, että joo tänne vaan ja tuut vaan tänne. Mä olin ajatellut, että no ei mitään, että siis, et vanhat patuut, entiset kilpakuskit ja kiinnostaa, kato ne haluun nähdä vaan se mun pyörä. Hmm. Mä tein mitään, mä menin sinne ja silloin sen poikaystävän veli lähti mukaan ja Jarin kanssa siellä sitten tosiaan oltiin siinä ja ei meillä ole mitään hajua, mitä me ollaan tekemässä. Pistettiin pyörä näytille ja vähän silleen, että no tässä se nyt on, että tulkaa katsomaan ja että mä kerron siitä. Ja ei mitään siihen kurvasi toi päivän järjestäjä. Ja se oli silleen, mahtavaa kun pääsit tänne. Sä ajat tuossa Honda Cupin kanssa yheltä. Tässä on tämä vastuuvapautusloma, käy ilmoittautumaan tonne ja nähdään myöhemmin. Sitten mä olin silleen, mitä? Että jammaa. Niin. Sitten mä olin vaan Jarin, että ja helvetti, me tähän joutiin. ja sitten toi siinä, mitä helvetti, että nyt tää tehdään. Ja siinä se niinku sitten tuli, että okei. Että otetaan ne apupyörät pois, puretaan se oli niinku suhteellisen simppeli, muutama johto ja muutama pult. Otetaan se systeemi pois, että se kuitenkin törröttää ne apupyörät vähän sieltä alhaalta, että pikkusen jännittäisi radalla ajaa. Ja puretaan ne kaikki pois, että siinä ei kauan, että tässä on vielä yhteen aika hyvin aikaa, että kello oli 10:00. Ja otetaan ne pois ja jää sää pyörästä kiinni takkaa, niin pistät mut sitten menemään ja otat sit kopi jollain tavalla, että pysäytät mut, pyytää sit vaikka apua. Okay. Ja tällä periaatteella me sitten, ja siitä on vielä hyvä kuvakin, kun ollaan niin kuin, mentiin siihen lähtöportille Alastarossa, jännitti ihan saatanasti ja Jari piettää kiinni ja siitä on kuva, kun se irvistä. Niin, että kumpaa jännitti enemmän. Juuri näin. Ja ei mitään, mä kävin ajamassa ja se oli ihan mahtavaa. Se oli jotenkin ihan niin kuin, mä sieltä tulin, niin mä sanoinkin Jarille, että tää on niin kuin se juttu. Et se oli niin kuin selkeää heti siinä, että tätä mä haluan. Sen jälkeen ne apupyörät ei koskaan mennyt siihen pyörään takaisin. Mä kävin siellä Hondalla ajamassa ratapäiviä niin kauan aikana kuin siinä vaihelaatikko kesti. Jossain vaiheessa siitä ei ollut enää jäljellä kuin 2, 4 ja 6. Ja siinä vaiheessa se niinku siirtyi sitten. Mutta siinä vaiheessa mulla oli sitten jo hankittuna kisapyörä. Eli tätä ei ollut niinku ollenkaan suunniteltu millään muotoa. Ei millään tavoin. Niinku. Ei millään tavoin. Mä menin sinne vaan niinku esittelemään sitä pyörää.
Ja se, että mut pistettiin täysin yllättäen ajamaan, niin oli parasta ikinä. Joo, niin se voisi olla, että ilman tätä kommenttia, niin se olisi ehkä jäänyt. Kyllä. Ei tiedä. Ei tiedä. Että se oli niin kuin, se oli semmoinen, että siitä se toisaalta niin kuin sai sen kipinä, että kuin siistiä se oli. Mun ei tarvinnut miettiä sitä pysähtymistä, ei niitä liikennevaloja. Kaikki meni samaan suuntaan. Mun ei tarvinnut funtsia mitään niitä ongelmia, mitä mulla oli siellä kadulla ajaessa. Kaikki se, mikä tavallaan tympäs ja pelotti, niin sitä ei ollut tuolla. Joo. Ja siellähän se rata on tasainen. Ja niin. Mun ei koskaan tarvi mennä sinne yksin. Mulla on aina kuitenkin se tyyppi jeesaamassa, koska en mä saa sitä pyörää pois auton kyytistä yksin. Niin siinä oli tavallaan kaikki, mitä mä tarvittiin. Ja mä huomasin, että oli niin kuin huomattavasti helpompaa. Ja totta kai sitten, kun pääsin radalle ajamaan, niin en mä sen jälkeen niin kuin kaivannut sitä liikenteessä ajamista. Et siitä myös tuli semmoinen, että okay. Et ei jäänyt sellaista, että vitsikö pääsisi tuonne niin kuin ABClle kahville pyörälle. Et siitä ei tullut enää sellaista. Koska siellä mä sain ajaa just niin paljon kuin mua halutti, vaikka koko päivän. Ja se oli turvallista, satajan niin lujaa, kun sä halusit. Ja pystyit niin kuin aivan eri tavalla testaamaan sitä pyörää, ajamaan sitä pyörää ja niin kuin haastaa itteensä. Että sä voit tehdä sitä tuolla kadulla. Plus, että siellä aina joku sitten tulee kolmion takaa tai muuta ja sitten on henki pois. Tuolla sitä ei ole. Joo, siellä ei ole niitä niin samanlaisia yllättäviä niin, tilanteita. Kyllä. Joo, ja kävin miettimään tuota, kun sä puhuit siitä, että testattiin sitä katupyörää, että miten sillä päästään aina pysähtymään. Kyllä. Moottoripyörän ideahan ei ole olla pysähdyksessä ei, nimenomaan. Se juuri. Että nyt sä pääsit siellä niinku oikeasti tekemään kyllä. sitä, kyllä. mikä kiinnosti. Ja se justiinsa, että mä halusin ajaa, en olla pysähdyksissä pyörän päällä. Joo, kun näitä juttuja kuuntelen, niin se ei ole se sun juttu, ei, se paikalla ole. Ei, niin. ei todellakaan, ei todellakaan. Ja sitten se, että mulla oli aina se ongelma, että okei, vaikka mä olisin saanut sen niin kuin Hondan toimii siellä kadulla, niin en mä silti olisi saanut siihen pyörätuolia sillä lailla mukaan, että mä olisin tavallaan voinut mennä sillä minnekään. Että sitten se olisi ollut se, että mä käyn ajamassa ja tuun takaisin samaan paikkaan, mistä mä lähdin. No käytännössä silloinhan se on radalla ajamista. Sä käyt jossain, niin sä tuut samaan paikkaan, mistä sä lähit. Mä totesin, että en mä halua semmoista, että mulla pitää olla se pyörätuoli mukana. En mä tee sillä siellä mitään. Ja radalla sitä ei tarvinnut. Niin, kyllä. Ja sit se tuli niinku todella nopeasti tavallaan se, että tää on se, mitä mä haluan tehdä. Tää on niinku se, tämmöistä moottoripyöräilyä mä oon kaivannut. Ja siitähän mä lähinkin oikeastaan sen heinäkuun jälkeen ei mennyt, kun olisiko se ollut sitten elokuussa. Siinä välillä mä tutustuin sitten tosiaan Talan Skill Speakingsiin, joka on siis maailman ensimmäinen alarajan halvaantunut kilpakuski. Ja aloin juttelemaan hänen kanssaan Facebookissa ja hän sitten postasikin mun seinälle kuvan hänestä itsestään kisassa ja laittoi, että jos hän voi tehdä sen, niin säkin voit tehdä sen. Ja mä pistin hänelle viestiä, että no tehdään se, että aletaan ajan kilpaa. Ja hän kertoi, että hänellä on tämmöinen hyvän tekeväisyysjärjestö, The Bike Experience, Briteissä. Ja he järjestää niin kuin päiviä ympäri brittejä, missä on pyörät, jotka on varusteltu, ja kaikki kamat, avustajat, kaikki, ja rata. Sä tuut paikalle, sä käyt ajamassa, saat siitä niin kuin kaiken tavallaan sen infon, mitä sä tarvit, mikä on se turvallinen tapa, miten se catch and release tapahtuu, kaikki tämmöiset. Ja sä pääset niin kuin kokeilemaan. Ja moni oli niin kuin ennestään motoristi, oli menettänyt jalan tai käden tai kokenut stroking tai halvaantunut. Ja halusivat vaan tulla tavallaan niin kuin sulkemaan sen kirjan, että oli käynyt pyörän päällä. Vielä onnettomuuden jälkeen. Mulle itselle se oli niinku se, että mä haluan mennä kattoon ja kysymään ja niinku juttelemaan Talanin kanssa, että mikä on se käytäntö kisoissa, mitä mun pitää ottaa huomioon, mitä varusteita mä tarvin mun pyörään, mitkä on sääntöjen mukaan hyväksytty, mikä se on se koko proseduuri. Menin sinne, kävin ajamassa, vietin, mä olin Talanin tykönä silloin yötä ja se oli ihan mahtavaa, mä tykkäsin ihan hirveästi siitä. Ja sitten Talan sanoi, että meni sen verran hyvin tässä niinku pikkuradalla, se oli siis Silverstonein parkkipaikalle tehty pieni rata. Ja se oli silleen, että nyt sä oot kokeillut tuolla niinku, tuommoisella peruskatupyörällä, joka on ja sua autettu ja sä tiedät nyt, mitä se on. Niin miltä se just kuulostaisi, jos mentäisi tuonne ihan isolle Silverstonein radalle ja saisitkin tuollaisen kisapyörän alle. Mä olin se, joo. Otin kännykän ja milloin mä voin tulla ja mä varasin saman tien lentoliput.
Joo. Ja se sanoi, että ei mitään, ilmoita päivät, hän tulee hakemaan kentältä ja majailin sen tykönä. Ja tuota, kuukausi myöhemmin mä sitten pääsin käymään Silverstoneen ja se oli vielä niin huikeeta, koska meillä oli vielä silloin valmentamassa meitä. Niin siinä oli Talani ja minä ja meillä oli valmentajana Andy Ibbett, joka on siis Thomas Lytin entinen valmentaja ja Superbike, Kalifornian Superbike Schoolin entinen kouluttaja. Ja Andy on niin kuin Briteissä iso nimi ja vitsi, se oli hieno, me oltiin siellä Silverstonein boksissa, kun porukka katsoi, että miksi mun kahdella vammaisella on Andy Ibbett auttamassa. Okay. Ja Andy Ibbett on siis myös kirjoittanut nyt useammankin kirjan, siis MotoGP-kuskien juurikin tästä, niin kuin miten se mentaaliharjoittelu, miten se kaikki harjoittelu, mitä se ajaminen vaatii, ihan kaikkea. Et se on ihan huikea tyyppi. Ja Andy tosiaan luotsas meitä sen päivään, se oli vaan niin siistiä ja koko ajan se vaan alkoi menemään paremmin ja nopeampaa ja nopeampaa. Ja mä tulin kotiin ja saman tien ostin kisapyörä. Okei, siinä ei tarvinnut miettiä hetkeä. Ei, se oli marraskuuta, kun mä ostin, sain mun kisapyörän sitten 07 Yamahan omaan talliin ja sitten sitä talvi rakennettiin ja toukokuussa sitten 2016 mä ajoin eka kerran kilpaa. Nyt kun miettii tuota, että mentiin niin nopeasti kilpailuun ja kävit miettii sitä kilpailemista, niin, ja sitten puhuit tästä, että mitä se vaatii se kilpaileminen, niin nyt ei ole hetkeäkään epäilystä, etteikö päätä olisi siihen. Mutta kun mietin sitä, että huomasit sen niin kuin itse, kun sä pääsit ajamaan sillä radalla, että on niin kuin hyvä tässä, koska eihän se tarkoita automaattisesti sitä, että tietyllä tavalla totta kai se pelotti ja niin kuin semmoinen, että se oli hyvin jännittävää. Ja, mutta se, että sitten kun sai niitä, niin kuin, mullakin on ollut ihan mahtava ja toisaalta hirveä onni, että mulla on ollut järjettömän hyvät valmentajat. Ja tota, silloin, että mä pääsin niin kuin Andyn oppiin, niin sieltä mä sain sen niin kuin älyttömän hyvän pohjan. Ja mä tavallaan tiesin, mitä multa vaaditaan sen tekemiseksi. Itse asiassa mä aina ajattelin ennen MM-meihinkin menoa silloin 2017, en mä tiennyt, että mä oon niin hyvä. Mä oletin, mulla oli, mentiin sinne sillä mentaliteetillä, että koska mä olin, tietenkin mä olin aina Suomessa koko ajan käveleviä vastaan. No totta kai mä olin viimeinen tai toiseksi viimeinen. Tyypit on ajanut 10 vuotta ja ne ajaa täydellä kropalla. Mä ajan puolella kropalla ja mä olin ajanut yhden kisan. Niin on siinä vähän eroakin. Niin, et niinku, ja se, että mulla ei ollut niinku ylipäätänsä sitä kokemusta mihinkään. Ja oikeastaan kukaan ei tiennyt, miten se mun kroppakaan pitäisi toimia siellä ja mihin mun pitää kiinnittää sitä huomiota. Totta kai mä sain hirveästi apuja kaikilta, mutta se, että kukaan ei ollut halvaantunut, niin en niinku osannut kertoa, miten mun niin, Suomessa aina ei ollut se. Ei. Niin. Ja tota, sitten taas niin kuin Talani oli todella hyvä jeesi, mutta hänen vamma on tosi paljon korkeampi, mikä tarkoittaa, että hänellä on vielä vähemmän kroppaa käytössä. Ja mä niin kuin ajattelin, että jos mä ajan joskuskaan niin lujaa kuin Talana ajaa, niin mä voin olla tyytyväinen, koska mulla on matalempi vamma, eli mun pitäisi pystyä ajamaan lujempaa kuin Talan. Ja tota, mutta että siinä vaiheessa mä olin niin kuin ajatellut, että se on mun mentori, jos mä pysyn sen perässä, niin mä oon tyytyväinen. No 2017, kun lähdettiin sinne tota, MMEihin, niin silloin mun mukaan tähän hommaan lähti Rätön Make, joka on siis pitkän linjan RR-kuski SMEissä ollut. Ja tota, ihan järjetön tietämys niin kuin pyöristä ja tekniikasta. Ja se alkoi sitten säätää mun pyörää. Ja se, alkoi, niin kuin, se oli oikeastaan ensimmäinen ihminen, joka myös opetteli ajamaan niin kuin mä ajan. Se opetteli sen tyylin, että hän niin kuin sulkee jalat pois mielestä. Se käytti kroppaa vaan sen verran kuin mitä mä käytän. Ja tota, se hioi sitä niin paljon, se ajoi mun pyörällä, mun tyylillä ja sanoi, että okei, että sä et pysty tekemään tollaista käännöstä, sun pitää ajaa sen näin. Sä et pysty tekemään noin, sun pitää ajaa sen näin. Ja et se oli niinku hirveän selkeetä, koska aikaisemmin kaikki oli sanonut, että no aja tuosta noin vaan, mutta mun kroppa ei taipunut niin, siihen. Niin kyllä, joo. Ajolinjat ja kaikki kyllä. Erilaiset. Et sitten niinku löydettiin sen mun ajotyyli ja sitä niinku alettiin tulemaan ajallisesti niinku sille tasolle, missä piti. Tietenkään se ei vielä riittänyt Suomessa niinku siinä SM-kisoissa ajamiseen, että se oli edelleen ne viimeiset sijat, mutta mä olin aina ajatellut, että hei, mä ajan silti kävelevien vastaan, mä voin olla tyytyväinen siihen, mä oon, siellä mä pääsen maaliin ja noin. Että siellä ei ole merkitystä, että joku päivä sitten mä oon niin hyvä. Niin että kyllä, että sitten niin. Joo. Mutta sitten kun me lähdettiin sinne MM-meihin ja tota,
sillä kokemuksella, mitä mulla oli niin kuin yhden kauden verran, niin mä olin jo aika ajoissa niin kuin porukan puolessa välissä. Okay. Niin se oli semmoinen yllätys. Ja meitä oli, siinä oli tonniset ja kuussatkut yhtä aikaa. Eli niin, samoissa. Samoissa, okay. Että peitosi myös tonnisia. Niin siinä se vasta niin kuin tuli. Me lähdettiin sinne, että kunhan mä pääsen maaliin ja... Se oli MotoGPn kanssa. Kunhan mä pääsen maaliin, mä saan huiskuttaa porukalle. Jos mä en ole viimeinen, niin mä oon ihan helvetin tyytyväinen. Mä olin oman sarjani niin kuin miesten sarjassa, kuussatkuissa, istuvissa, niin mä olin viides. Ja siinä oli tyyppejä, jotka oli ajanut jo niin kuin useampia vuosia. No tuleeko siinä semmoinen olo sit siinä vaiheessa, että mä oon ehkä hyvä tässä? Siinä vaiheessa tuli semmoinen, että en mä ainakaan ihan paska ole. et se oli semmoinen. Ja tota, no nyt sitten 2018 mulla ajoisi pyörää MM-meissä. Mä en oikein sitä sit koskaan niin kuin pitänyt semmoisena mestaruutena, vaikka mä silloin sen naisten sarjan toki voitinkin. Mutta se oli vähän semmoinen, että se, mä en olisi halunnut sitä pokaalia, koska mä tiesin, että mä olin viimeinen, koska mun pyörä meni. Tehdasmoodiin, okay. Tehdas safe moodiin. Piuha oli irronnut kytkimen päästä ja se aiheutti, että eku meni tämmöiseen safe moodiin. Ja ekalla kierroksella mulla oli vielä kaikki täyet niin kuin hepat ja sitten se pikkuhiljaa koko ajan sitä niin kuin vähensi. Niin se karsi voimaa pyöristä. Joo. Ja viimeisellä kierroksella, missä tultiin maaliin, niin mun pyörä kulki enää siis 90. Joo, ja se ei ole noille vehkeille ihan hirveä vaan. Ei, niin se oli vähän semmoinen, että ja niin kuin, mä tiesin, että siinä on ongelma, mutta mä halusin ajaa maaliin asti. Porukka meni musta niin kuin kierroksella ohi, mutta mä etän, mä vaikka saakutin taluutan tämän pyörän, mutta se oli semmoinen, kyllä. Ajetaan nyt, kun lähdettiin. Niin, ja tota, ja silloin mä sitten pyysin, että mä haluan ajaa miesten sarjassa, ja Fimihän hyväksyi sen sitten niin kuin sinä syksynä, ja mun oli tarkoitus, että sitten se loppukausi mä ajan miesten sarjassa ja ei ole naisten mestaruutta. Et se eka vuosi oli siistiä, koska ne oli järjestänyt sen naisten sarjan mun tietämättä ja se tuli niinku mulle yllä. Mä olin helvetin tyytyväinen siihen viienteen sijaan, koska mä ajoin jätkiä vastaan. Ja no joo, varmasti. Niin, ekaa vuotta siellä ja tota... Ja oikeastaan niin kuin toinen kausi ikinä ja se oli vielä siis käytännössä sen mun toisen kauden ensimmäinen kisa. Mä en ollut talven aikana päässyt minnekään treenaamaan, niin se oli käytännössä nolla treenille MM-meihin ja mä olin viides. Niin se oli se. Se on kyllä aikamoinen suoritus, niin. Kun miettii sitä. Sitten mä niinku halusin, että mä tiesin, että mä pystyn olemaan kolmen paikkeilla. Talani oli kolmas. Mä tiesin, että mä voin olla kolmas siinä miesten sarjassa. Että mä en niin paljon enää jää. Ja se oli mun se... Niinku tavallaan tavoite sinne 2018, ja sitten mä katkasin jala, enkä päässyt sinne finaaleihin. Kerro vähän siitä tapahtumasta, miten semmoinen sattui oikein? Sehän sattui muistaakseni radalla. Joo, Alastarossa ajettiin. Mä 2008 vuodeksi vaihoin ihan sponssisyistä sitten Yamahan Hondaa, ja meillä oli hirveästi ongelmia sen Hondan kanssa. Se ei oikein missään vaiheessa kulkenut. Ja tota, mulla oli niitä kaksi. Siis huvittavaa oli, että mä ajoin, mulla oli tämmönen ihan vakio vessa, samanvuotinen Kalifornia-ihme se toinen, mikä oli mun kakkospyörä ja se oli ajateltu niin kuin sadekelin pyöräksi. Ja tota, ja sitä ei koskaan oikeastaan laitettu. Siihen laitettiin vaan nappivaihteet ja that's it. Se oli se niin kuin hätävarapyörä ja sillä reenattiin, kun mun ykköspyörä lähti Britteihin, että siihen varusteltiin oikein viimeisen päälle nopeat nappivaihteet ja kaikki, että se niin kuin käytännössä nappivaihteesta pystyttiin niin kuin säätämään koko pyörää. Se oli helvetin kallis systeemi ja pyörä oli siellä monta kuukautta ja se tuli mulle suoraan Le Mansin MM-meihin. Se ykköspyörä, mä en ollut ajanut sille metriinkään. Ja tota, mä sillä sadekelin pyörällä niin kuin sain sen vauhin aika hyväksi. No sitten sen MM-meiden jälkeen se tietenkin hajosi siellä. Se piuhakin oli niinku siitä, että se oli jäänyt huonosti kiinni. Mm. Ja sitten me ei huomattu sitä aika ajoissa, se kulki hyvin. Ja kun mä tein MotoGP-TVlle näytösajon, niin se kulki siinä hyvin. Mä siis menin ekaa kertaa sille pyörällä ajamaan MotoGP:n näytösajon. Voi Jeesus, että mä jännitti. Mutta niinku, kaikki toimi siihen asti hyvin, kunnes se kisa tuli. No sitten sen kisan jälkeen me
saatiin se niinku suhteellisen hyvään niinku tota niinku semmoiseen säätöön ja jostain syystä se oli niinku hirveän vaikea löytää se semmoinen setupi. Kaikki mitä me kokeilimme, se oli niin eri muotoinen geometrialtaan kuin mitä Yamaha ja se joko se oli niinku järjettömän raskas mulle ajaa, koska painopiste on niin paljon alempana, tai sitten se oli niinku liian kiikkerä. Me ei niinku oikein meinattu löytää. No sitten just ennen sitä MM:ää, niin me löydettiin se niinku magic setup, ja mä aloin niinku ajamaan siis semmoista vauhtia, mitä mä en ollut ajanut edes Yamahalla aiemmin, että mä aloin saamaan niinku 5 sekuntia mun kierrosajoista. Okei, se on paljon. Kyllä, että se oli niinku semmoinen, ja mä aloin oikeasti ajamaan sitä vauhtia, mitä niinku SM:n keskikasti ajaa. Ja mä olin niinku, että nyt menee niinku helvetin hyvin. Ja tota, meillä oli tarkoitus siitä sitten niinku pari viikkoa sen jälkeen lähteä sitten. Ei varmaan sitä, eikä olisiko ollut viikko, niin piti, ei, oli sen pari viikkoa, niin piti lähteä sitten magnikurssiin. Ja jotenkin se ajo tuntui ihan helvetin hyvältä. Ja sitten Lemminkäisen jälkeen Alastaros kikka mutkaa. Jarrutin vähän turhan myöhään, mä et ei tässä mitään. Onhan näitä. Kallistin vähän turhan paljon. Jalkatappi osuu maahan. Suoristin. Ja sitten mä ajattelin, että okei, tie loppuu, ei mitään. Et otan tuosta nurtsin kautta ja tuun seuraavaan mutkaan. Et aina kun tuntuu, että tämä käy, niin eihän siinä. Monihan oikaisee nurtsin tai hiekan kautta ja tasaa vähän tilannetta. Joo. Ja niin kuin paskat pois housusta ja sydän oikealle paikalle. Joo, siinä on muuttujia. Kyllä. Ja että mä niin kuin tasaan sen vauhin ja niin kuin, että kaikki toimii ja että tiedät sä näin nopea tsekki. Jatkan matkaa seuraavan mutkan. Sen, että mä tulin siitä tota mutkasta siihen nurtsille, niin siinä olikin semmoinen joku pehmeä hiekkakohta ja etupumput alas noka yli. Ja tota, mä tulin naamalle ja alas ja taju lähti ja sitten tota, vasen reisi murtu ja oikea lapaluu murtu. Tiedätkö, kun invalidilta murretaan lapaluun, se pyörit semmoista saatanan ympyrää seuraamaan. Okei, en kyllä tiedä tätä ympyrää. Otetaan toinen käsi pois, niin pyörätuolityyppi pyörii semmoista ympyrää. Okay. Se liikkuminen on niinku sit siinä. Joo. Mutta tota, no ei mitään, sitten tosiaan niin Tupalan Tero, sitten Alastaron moottoriradan omistaja, tuli siihen ja tota, se sai mut sitten virkoamaan ja mä aloin heti nauraa. Siis mun ensimmäinen reaktio oli, että mä aloin hillittömästi nauramaan. Mä en sanonut mitään, menetin muistin hetkellisesti, mutta mä aloin nauraa. Ei mitään, se vei mut sitten tota varikolle ja sitten Make oli siellä. Ja, no mitä siinä kävi? Mä sanoin, että mitä siinä tapahtui? Ja sen, että Make oli kertonut mulle, mitä tapahtui, mä kysyin uudelleen, mitä siinä tapahtui? Sitten sanoin, nyt ei ole kaikki ihan kunnossa. Ja mä en oikein nähnytkään. Mulla oli vähän semmoinen niin kuin mulla tuntui, että mä näin niin kuin tämän verran ja sitten näissä säkenöin ja ylhäällä ja alhaalla oli niin kuin pimeä se näkökenttä. Ja vähän oli semmoinen, käsi on kyllä vähän hassun tuntunut, että jotenkin se ei tunnu, että siihen sattuu aika paljon. Jalkakin tuntuu vähän, mutta kyllä käsi on kipeämpi ja tota, no ei mitään. Sitten mä sanoin, että no ei soiteta ambulanssia, että kun me ollaan Alastarossa ja mä asun Hyvinkäällä, niin ne vie mut Poriin. Että se on liian kaukana, että se on väärä suunta. Mm-hmm. Että tota, et mä en kyllä uskalla ajaa itse kotiin, että tästä on kuitenkin 2 tuntia himpeen, niin mä soitin mun miehelle, että voisit se tulla mitenkään hakemaan, mutta et tota, et mä en voi ajaa, että saataisiko me mun autokin jollain tavalla pois täältä. Ja se haki veljensä ensin, siis tota, tuolta, no se asuu tuossa 1.5 tunnin matkan päässä, mä ikinä muistan sitä paikkaa, missä asuin, niin se kävi hakemaan sun veljensä kyytiin ja ne ajoi sinne ja mä katsoin jotakin Suomen kauneinta mökkiä Tupalan kanssa siellä tota, niiden toimistossa ja pidin kättä ja jalka oli vähän kipeä ja näköäkkää ei oikein ollut ja edelleen kysyi, että missä täällä mennään. Ja mä olin ihan, mä sanoin mun miehelle, kun se tuli sit sinne, Make lähti sit sitten tietenkin kamojen kanssa kotiin, koska meillä oli tietenkin kiire, että tota, et pitää saada niin pyöräkuntoa, koska pari viikon päästä on lähtö. Niin se sanoi, että jos hän nyt lähtee, että kello oli kuitenkin jo niin kuin 7 illalla, kun se köppö tapahtui, että hän on niin kuin siinä vaiheessa, kun mä otin vielä Anteroon, niin se oli joku 10 illalla. Niin se, no hän lähtee nyt niin kuin viemään kamat ja katsoo, mitä on
Että ilmoita, mitä sitten, niin kuin, että jos meet lääkäriin. Mm, niin. Huomiota oli vielä tässä vaiheessa, jos meet lääkäriin. Että ilmoita sitten, miten käy. Ja mä et, joo, ei tässä ole mitään. Ja no sitten Antero tuli sinne ja mä et, en mä kyllä pääse oikein autoonkaan. Että tää on vähän hankalaa kyllä, että voit se jeesaa. Sitten nosti mut etupenkille ja sen 2 tunnin aikana, kun ajettiin kotiin, mä olin vielä ihan, että ei, mennään suoraan kotiin vaan, että ei tässä ole. Että mä tarvin vaan vähän puranaa ja mulla oli aikaisemmin mennyt kiertäjäkalvo tuosta olkapäästä, niin mä ajattelin, että tuntuu niin kuin samalta, että samantyylinen kipu, että se on varmaan vaan se, että se riittää, että mä menen huomenna sitten, että kello on niin paljon, että se on yksi yöllä ennen kuin me ollaan kotona ja mitä lähemmäs tultiin Hyvinkäätä, niin sitä enemmän oli silleen, että kyllä tuo jalkaa nyt särkee kyllä vähän se. Ja oikeastaan tämä käsikään ei niinku tunnu kovin hyvältä. Ja oikeastaan mitä siinä tapahtuu, että niinku edelleen niin, se ei ole niin. Anterosta, että näin mitä hän puottaa sinut tuohon sairaalalle. Ja mä menin sinne ja sitten moi. Mä kaaduin moottoripyörää tuossa 5 tuntia sitten. Ja et, mulla on vähän kipeä olo. Ja ne otti mut sinne ja ei tässä mitään. Ja sitten röntgeniin. Ja mä ootin vielä aika kauan, kun aamu 4, kun pääsin röntgeniin. Sitten oli se, että ei saa, kun tietää, sun jalkas on ihan murskana tuosta reidestä ja sun lapanluukin palasina. Ja on sun vähän muistinmenetystäkin aika paha aivotärähyskin. Tätä asut tuonne osastolle. Sitten vasta tuli semmoinen ensimmäinen, oli se, niin kuin, että mä soitan Makelle. No, reisilu on poikki, mä pääsekään magnikurssiin. No. Mut, joo, se oli, en tiedä, pitäisikö kertoa tätä, mutta sä voit editoida tämän pois. Mutta siis se, kun mä katsoin sitä Suomen kauneita mökkiä siellä Tupalan kanssa, mä sitten valitin sitä, että kun vähän kipeä. Ja mulla ei ollut yhtään tietenkään särkylääkettä mukana. Mm. Niin Tero sitten sanoi, että hänellä on tämmöinen, että hänellä on kyllä jotain lääkettä. Ja se kaivoi sieltä semmoisen sinisen pilleriin ja sanoi, että hän ei kyllä muista, mitä tämä on, mutta hän on saanut tätä johonkin kipuun. Okei. Okay. Mä sanoin, että anna tänne. Ja mä muistan, kun mä katsoin sitä ja sitten mä olisin, että näyttää jo vähän Viagralta, että kohtaan se nähdä, että joko mulla on kohta niin kuin kivuton olo tai mulla seisoo 2 tuntia. Jotain tapahtuu kuitenkin. Mutta kyllä se auttoi. Mutta sä voit kuvitella sitä lääkäriä, kun se tulee haastattelemaan. Mua ensinnäkin se oli silleen, että sä oot pyörätuolissa ja sä oot kaattunut moottoripyörällä ja katkaisu jala 5 tuntia sitten. Ja sä oot nyt vasta täällä, miksi sä oot ambulanssilla, miksi sä oot Pori sairaalassa, miksi ei sua jo leikattu. Ja sitten kun se oli silleen, että oot sä ottanut mitään särkylääkettä, mä en tiedä, otin jonkun sinisen pillerin, minkä Tero antoi mulle varikolla. Sitten se on silleen, ahaa. Okei. Okay. Just silleen, että mikä sua vaiva? Mut joo, se oli tosiaan kyllä. Eniten mua harmitti se, että mä en pääse ajamaan. Se oli. Ja sitten mä ajattelin, että no ei tässä mitään, että nopeethan tämä nyt on 1,5 vuotta myöhemmin vieläkin se jalka kipsissä. Joo. Ja sittenhän sitä jo uhattiin, että se amputoidaan. Niin kyllä. Se jalka, että se meni tosi pahaan kuntoon. Mutta sit onneksi niin pääsin Peijaksessa sitten semmoiselle kirurgille, joka sanoi, että ei tehdä sille yhtään mitään, että otetaan kipsi pois ja alat treenaamaan sitä. Ja, joo. Ja että se tulee paranemaan ihan ok, että ei todellakaan amputoi. Että ei sitä, että sä et tuu sillä kävelemään ikinä, niin sä et sitä tarvikaan, että se niin kuin on luutunut. Ja sillä tiedolla sitten sitä lähdettiin hoitamaan. Ja itse asiassa tänä keväänä sitten, viime syksynä, aina muistaa, että unohtaa, että on vuosi on vaihtunut. Viime syksynä 2020, niin sitten mä kävin siinä lopputarkastuksessa, niin se olikin luutunut. Joo. Että okay. Nyt se sitten on parantunut se jalka. Mutta kyllä siitä vähän jäi sitten sellainen tietyllä tavalla. Menihän mä sitten takaisin ajamaan ja vaihdettiin taas pyöräkin Yamahaa sitten niin kuin aika pian sen jälkeen, kun palasin niin kuin ajamaan. Mutta kyllä siitä jäi vähän sellainen, ei nyt ehkä pelko, mutta tietyllä tavalla sellainen huoli, että miten sitä voikin hajota? Niin, ja sitten se, niin kuin, että mulla ei ole tavallaan varaa menettää yhtään enempää raajoja. Niin. Ja sitten kuitenkin, että no siinä niinku selvisi, siinä kaatumisessa, mullahan oli se Leatin niskatuki käytössä ja se meni niinku poikki siinä kaatumisessa. Ja kyllä me niinku ounasteltiin ja lekurikin sanoi, että kuvista päätelleen ja varusteista päätelleen, niin jos mulla ei olisi ollut sitä, niin mun niskat olisi
mennyt poikki. Siinä tuli vähän sellainen sitten, että niin, että mulla on kuitenkin kaksi lasta ja mulla on ihan hyvä aviomieskin. Ja sitten mä tykkään mun elämästä tosi paljon, niin tuli vähän sellainen, että ei ole ehkä ihan niin valmis ottaa niin isoja riskejä. Et siihen tuli tavallaan semmoinen kaukaisempi pelko. Ei niinkään, se ajaminen tuntui edelleen hyvältä, se tuntui edelleen niin kuin kivalta, eikä se tuntunut pelottavalta, mutta sitä ymmärsi tavallaan se oman kuolevaisuutensa hyvin paljon selkeämmin. Et se oli niin kuin semmoinen, ja aika monelle sit niin kuin on, huomaa, että on käynyt vähän samalla lailla, että se ajaminen, niin kuin kilpa-ajaminen muuttuu, kun se oma kuolevaisuus yhtäkkiä ilmoittaa olemassaolosta. Mutta kyllä mä olisin silti halunnut ajaa vielä uudelleenkin kilpaa. Ja 2020 oli niin kuin semmoinen ajatus, että tehdään niin kuin huikea comeback. 2019 mä pääsin kuitenkin MotoGP-testeihin Kymiringinä ajamaan. Ja 2020 ajettiin muutamia ratapäiviä, mitä nyt sitten niin kuin tietenkin koronavirukselta saatiin ajaa. Mutta sitten mulla meni maku niinku siihen kaikkeen oheisjuttuun, siihen sponsorihommaan, siihen jatkuvaan rahan ruinaamiseen. Ja et sitten niinku se tavallaan nousi kynnyskysymykseksi. Ja sitten silloin 2019 joulukuussa niin mun mieshän sai aivoinfarkti ja sitten oikeastaan koronavirus tuli ihan loistavaan aikaan, koska mun olisi pitänyt lähteä huhtikuussa tietenkin sitten Le Mansiin taas kuukaudeksi sitten kisoihin. Ja siinä vaiheessa Antero oli vielä vähän huonossa kunnossa. Niin kun sitä siirrettiin, niin mä sain tavallaan enemmän aikaa kotona. Kotona sitten niin kuin muksuja ja Anteron kanssa, ja Antero pääsi parempaan kuntoon. Ja sitten kun tavallaan se koronavirus koko ajan siirsi niitä kisoja, ja ei ollutkaan mikään pakko mennä, ja kaikki tapahtumatkin peruttiin, ja oli enemmän aikaa perheelle ja enemmän aikaa kotona, niin alkoi tavallaan funtsia, että itse asiassa nämä tyypit, joiden kanssa mä asun, niin on aika kivoja. Että olisi ehkä ihan kiva sitten niin kuin tavallaan jäädäkin kotiin. Ja sitten, no, mitä pitemmälle 2020 meni, ja sitten oikeastaan syksyllä tuli semmoinen ihan viimeinen niitti, että se juurikin sopii niin kuin tähän podcastiin, että kaikki rahat menee. Mulla on siis 8 vuoden takaisesta avioerosta ollut siis omakotitalon myynnissä koko ajan, ja se on ollut semmoinen murheenkryyni, että se on ollut niin kuin tyhjillään ja koko ajan myynnissä, ja sitä on koko ajan vaan maksettu siellä taustalla ja hirveät velat päällä ja noin, ja sitten yhtäkkiä sille löytyikin ostaja, ja tietenkään ei saatu sitä summaa, mitä siitä niin kuin piti saada, ja mulle jäi siitä sitten aika paljon velkaa. Ja viikko ennen kaupan tekoa, niin pankki ilmoittaa, että me ei anneta lupaa myydä sitä, ellei sä maksa sitä jäljelle jäävää velkaa kokonaisuudessaan pois viimeistään edellisenä päivänä ennen kauppapäivää. Ja sitten mä olisin, että mistä helvetistä mä saan 52 tonnia viikossa? Ja ne oli sille, jori, että meillä oli alun perin sovittu, että se pankki, niin kun tehdään uusi laina siitä, mikä jää se. Joo. Jälkiosa, ja no ei mitään, sitten kun tulikin, että sä et saa näitä kauppoja tehdä, jos et sä maksa ja ei muuta kuin eksään, että tietenkin puolet ja puolet. Meillä oli oma sopimus, eli mulle jäi siitä sitten 34 tonnia maksettavaa loppuviimeksi viikossa. Siinä vaiheessa mä ilmoitin niin kuin Makelle ja Anterolle, että kaikki mun rahat on kiinni niissä kisavermeissä. Nyt ei auta mitään muuta kuin pistää kaikki myyntiin. Tämä on niin kuin pakko saada ratkaistua, että mulla ei ole varaa niin kuin olla saamatta sitä. Sitä myyntiä, myytyä sitä taloa, että mulla ei ole varaa sitä enää maksaa. Ja siinä vaiheessa mä sitten kuule rustasin myynti-ilmoituksen ja pistin kaikki kamat, mitä niin kuin sain irti, niin pistin myyntiin. Ja pyörä meni tunnissa kaupaksi. Ja sitten viikon aikana niin mä sain niin kuin 100 sieltä, toinen täältä, tonni sieltä, tonni täältä. Et pikkuhiljaa kaikki varaosat, kaikki oli mennyt kaupaksi. Ja niin mä maksoin sitten maanantaina ennen kauppapäivää. Niin sen summan pois sieltä. Ja sitten mä totesin, että no, nyt ei sitten tarvitse ajaa. Mutta se oli jotenkin tietyllä tavalla semmoinen myös ehkä hirveän selkeä lopetus. Niin, kyllähän Niin, että sitten mä sain sen niinku hoidettua, mutta todellakin kaikki rahat meni jo vähän enemmän. Joo, siis tämä on niinku, että tätä mun sarjan nimeä, niin mä oon tarvinnut kellekään selittää, mistä tämä nimi tulee tälle. Kyllä. Mutta kyllä se niin kuin
Kyllä mä oon miettinyt silti ja tosi moni on kysynyt, että palaanko mä vielä ajamaan. En mä oikein osaa sanoa. Ehkä. Kyllä hirveä palo olisi ajaa, mutta mä en ehkä haluaisi ajaa. Siis ongelma on siinä, että mä haluaisin ajaa MM:ssä. Mä haluaisin edelleen ajaa siellä korkealla ja katsoa, kuin pitkälle mä pääsisin siellä. Mut sit mun pitäisi saada siitä rahaa niin, että mun ei tarvitse käydä töissä. Mun pitäisi niinku saada se tavallaan se elämä muutettua niin totaalisesti siihen ajamiseen, mikä vaatisi sitten niinku myös isoja uhrauksia niinku perheeltä. Ja mä en ole ihan varma, että onko mä ihan niinku valmis tekemään niin suurta uhrausta sitten. Et mä oon kuitenkin yhden parisuhteen uhrannut moottoripyöräilylle ja ei viitisi toistakin. Joo, ymmärrän. Ja sitten toki niin kuin se, että muksut on nyt pieniä, ne ei kohta ole enää pieniä. Se ei ole niin selkeää. Se on siistiä ajaa siellä huipulla, mutta sitten kun se vaatii sulta sen 50 tonnia vuodessa rahaa ja periaatteessa kaiken sun ajan, joo, niin se alkaa viemään aika paljon, sit ei vaan itseltä, vaan ihan kaikilta. Ja se oli niin kuin itselle se kynnyskysymys, että mä en ollut ihan valmis luopuun ihan kaikesta, vaan sen takia, että voisi saada muutamia huippuja muistoja. Ja sit piti tehdä se päätös. Joo, sitä ei niinku, kun tolla tasolla mennään, olipahan se laji mikä tahansa, kyllä, kun se sitten vaatii niin paljon kaikkea, että on. Se ei ole tosiaan, ja sit tolla tasolla, niin se ei ole silleen, että nyt me emme tonne kilpailuun, että sitä vaan niinku se on se kalenteri ja se on niinku pidettävää ja sitä on reenattavaa ja siinä on niin paljon kaikkea. On ja niinku, ennen kuin korona tuli, niin 2020 vuoden tammikuussa niin mun kalenteri oli niin täynnä, että mulla olisi ollut 2 vapaata viikonloppua koko vuoden aikana. Se oli niinku semmoinen ja sitten kun se yhtäkkiä kaikki lähtikin pois. Ja sitten toki, että Antero oli niinku tosi huonossa kunnossa silloin, se oli saikulla ja oli niinku ongelma, että olisiko se voinut olla edes lasten kanssa silloin yksin ja mun olisi pitänyt olla kuukausireissussa ja kaikki se, niinku, tiedät se, että kaikki se. Ja sitten yhtäkkiä, kun se kalenteri tyhjeni ja eikä tarvinnutkaan funtsia sitä, tavallaan kaikki jätettiin, niinku, että katsotaan myöhemmin. Joo, katsotaan myöhemmin. Ja sit sä ehtitkin, niinku, tiedät, että sä istuskella kotona ja tehdä remonttia ja lukea kirjoja. Jotakin, mitä mä en ole tehnyt niinku, vuosiin. Niin sit olikin semmoinen, niinku, että tämä ei hitto olekaan pöllömpää. Ja toisaalta sitten niinku, tietenkin kaipas sitä. Ja oli hienoa, että sitten saatiin niinku, osa tapahtumista webinaareina ja tämmöisinä. Oli hienoa, että sitten niinku, kuitenkin saatiin loppuvuotta kohti jotain tehtyä. Mutta sitten tietyllä tavalla siitä ajamisestakin tuli semmoinen, että mä tykkäsin niistä ratapäivistä, mutta mä en tykännyt siitä, että mä treenasin jotain varten, mikä ei välttämättä ollut koskaan tapahtumassa. Ei tiedetty, onko kisoja, ei tiedetty, mitä tapahtuu. Ymmärrän, niin. Ja sitten totta kai, koska korona vaikutti taloudellisesti niin moneen yritykseen, niin sponsorit lähti. Osa sponsoreista sanoi, että sori, ei pystytä. Ja totta kai meillä oli sopimuksessa force majeure -lauseke ja siihen tosi moni vetosi. Itsekin joutui välissä vetoamaan, että en voi tulla johonkin tapahtumaan, koska korona ja tällä lailla. Ja toki sitten tapahtumatkin peruttiin. Niin sitten kun alkoi niinku katsoa sitä, että mulla on lompakossa niinku se 50 tonnin sijasta se 10 tonnin rahaa ja pitäisikin lähteä jonnekin, niin se ressi siitä, että millä helvetillä mä saan sen rahan kasaan siihen päälle sitten vielä niinku se talonmyynti ja kaikki, niin siinä vaiheessa tuli semmoinen, että mä en ole ehkä valmis niin kun tavallaan luopumaan siitä mun vapaa-ajasta, minkä mä nyt huomasin, että mulla olisi. Niin sen takia, että mä voisin tehdä 2 duunia ja polttaa itteni loppuun. Mutta se, että ootko sä nyt jo kerennyt kokea, muistaakseni sanonut jossain, että sä oot elänyt monen ihmisen elämän. Kyllä. Kun kuuntelee tätä tarinaa, niin kun sitä, että mitä kaikkea on tehty ja minkälaisella niin kuin intohimolla, niin jotenkin on niin kuin hankala kuvitella, että se mahtuu yhteen ihmiselämään. Ja varsinkin niin sulla, kun se ei ole kestänyt vielä sitten kuitenkaan niin pitkään. Et käytännössä 18 vuoden aikana, eli niin kuin yhden nuoruuselämän aikana, niin on ehtinyt tehdä niin paljon. Ja sitten tavallaan tajuskin, että mä oon aina mennyt niin kuin hirveät kyytiin eteenpäin. Oli toisaalta tosi siistiä huomata, että voikin hiastaa. Niin. Et sit niin kuin ja en mä tiedä, mitä mä tuun tekemään niin kuin tulevaisuudessa, tunku tekemään mitään. Ja olisi tosi hienoa. Mä siis kaipaan tosi paljon sitä
MotoGP-viikonloppujen hulinaa ja sitä, että ollaan siellä ja niin kuin, että sä oot omien idoleittes kanssa samalla puolella aitaa ja jutustelet niiden kanssa, pääset ajamaan ja niin kuin pääset olemaan esillä ja kertoo sitä omaa juttua ja niin kuin inspiroimaan muita ja mahdollistaa sen, että joku muu ei masennu ja jätäkään sitä elämänsä elämättä, vaan tajuaa, että sä voit tehdä ihan mitä vaan. Ja et, kyllä mä niin kuin kaipaan sitä. Mut sitten taas toisaalta, kun niin kuin alkaa järjellä ajattelemaan, että mitä se vaatisi, että sitä pystyisi ylläpitämään vuosia, niin se on vähän turha iso sitten niin kuin kustannus. Joo. Niin kuin, ei vaan rahallisesti, vaan myös niin kuin, et esimerkiksi nyt mulla on siis 6-vuotias ja 12-vuotias poika ja tietenkin poika on niin kuin 5 vuotta omasta elämästä ja seurannut mun ajamista, ollut varikoilla mukana, ei siinä, sehän on tykännyt siitä ihan hirveästi, mutta oikeastaan no toki hän oli sen verran iso jo, että se jaksokin niinku seurata mukana ja noin. Ja mä voitin MM:t, kun mun tytär oli 2-vuotias. Niin mä menetin aika paljon sit niitä semmosia tytön niinku merkkipaaluja tavallaan. Viime kesänä, kun se oppi ajamaan polkupyörällä, että mä olinkin siinä paikalla, niin tuli sellainen, että hitto soikoa, että jos mä jatkan, niin mä myös menetän. Niin kaikki nämä hetket. Niin. Kyllä. Että sitten se tavallaan tuli vasta oikeastaan niin kuin semmoisena konkreettisena niin kuin myös, että kuinka paljon se maksaa. Niin joo, kyllä. Kokemuksia niin kuin siellä kotona sitten. Että se oli aika oikeastaan vähän karuakin. Se on varmaan monella henkilöllä sitten, kuka tekee jotain tosi kovalla tasolla niin kuin toi, että sitten on niin kuin oikeasti valittava, kyllä. Varsinkin jos on sit perheellinen. On, ja naisella vielä se on erilainen, koska sä oot äiti, sä oot tietyllä tavalla niin kuin erillä tavalla mukana niissä lasten jutuissa kuin sitten, että onhan noita, niin jos miettii mitä tahansa miesurheilija, joka formulakuskit, kilpakuskit, niin vaimothan kulkee niillä mukana ja hoitaa lapset ja tuolla lailla. Mutta esimerkiksi se, että mä näkisin hirveän epätodennäköisenä, että vaikka mulle tästä maksettaisiin törkeitä summia, että mun mies niin kun haluaisi lopettaa oman työnsä ja kulkee vaan mun perässä lapsenvahtina. Okei, joo. Et tietyllä tavalla mä en niin kun näe, että kovinkaan moni mies suostuisi siihen. Siis se ei ole semmoinen normaali tavallaan. Ja sitten se, että mullakin kuitenkin niin kun lasten isät on Suomessa, en mä voisi niitä raahata ympäri maailmaa ja viettää koko ajan niiden kanssa jossain ulkomailla. Et se ei niin myöskään kyllä ole niin kuin sillä lailla mahdollista. Että siinä on monta asiaa, mitä sä oot joutunut miettimään ja pyörittelemään. Niin se ei ole ihan semmoinen, niin että kaikkihan sitä tekee. Niin joo, kyllä, kun se on käytännössä jo niin, erilaista järjestää. Et sitten siinä on niin kuin tosi paljon kaikkea ja sitten toki niin kuin se raha. Että se, että kun tekee niin kuin pääduuni, mistä saat sen vuosipalkan ja sitten sun pitää kerätä toisen vuosipalkan verran niin kuin rahaa sponsoreilta, että sä voit tehdä sitä, mihin sä tuhlaat koko sun vapaa-aikas. Joo. niin se, että sä tavallaan teet kahta duunia koko ajan, eikä sulle silti siitä kyllä jää tavallaan niin kuin mitään. Niin, kokemuksia niin, on ainut. Niin, että sulle ei tavallaan, että se olisi eri asia, jos sä saisit niin kuin se 2x50 tonnia niin kuin puhtaana käteen. Niin, että se jäisi kaiken tämän kustannusten jälkeen vielä sitten. Niin, että siitä jäisi niin kuin vuosipalkkaa sitten. Mutta että siinä vaiheessa, kun sä teet niin kuin tuplana duunia, oot koko ajan menossa ja tavallaan se ja sitten meillähän toki tiimissä se, että me tehtiin itse, editoitiin videot, me itse niin kuin hoidin kaiken sosiaalisen median, kaiken kuvaamisen, kaiken tollaisen ja niin kuin Make rakensi pyörän ja sitten itse ajettiin joka paikkaan, niin siinä on niin paljon sitä, mitä se joutuu tekemään ekstraa sen ajamisen lisäksi. Että sitten jossain vaiheessa huomasi, että se ajaminen kärsi siitä, kun piti alkaa funtsiin, että okei, toi ja toi sponsori tarvii tämmöistä ja tämmöistä videokuvaa. Onko meillä kamerat oikeassa kohdissa, kuvaako ne joka ajon jälkeen, ennen kuin sä pystyt edes niinku hengähtämään, niin sä tsekkaat, että mitä kamerat sai, tuliko siitä semmoista, saadaanko me siitä, pitääkö mennä vielä. Joo, siinä on koska niin paljon. Siinä pitäisi olla sitten jo kuvausryhmä, mikä hoitaisi sen, että sun ei tarvitse keskittyä siihen, kyllä, että sä voit tehdä sitä, minkä sä osaat niinku parhaiten. Niin, ja sitten se, että sit se alkaa taas vaatia niin paljon enemmän rahaa ja no mullakin niin kuin tiimi, niin yksi oli palkkatöissä ja loput oli niin kuin
sit ihan Goodwillina mukana. Et mä maksoin tietenkin syömiset, matkustamiset, tollaset, mutta että niin kun, ja bensat, mutta käytännössä sit niin kun se oli kuitenkin, että tyypit oli omalla ajallaan siellä ja niin kun ilman mitään kunnollista palkkaa, niin eli kaljaa lasketaan. Se on kunnollista palkkaa. Se. Okay. Se kyllä kelpaa varmaan monelle suomalaiselle. On, kyllä se on se, että pekonia ja kaljaa, kun oli, niin kaikki oli hyvin. Tämä on ollut jollain kaverilla joskus vertauskuva siitä, että tarjos 50 euroa jollekin siitä, että tuu kantaa kaveriksi puita liiteriin. Ei kelvannut, mutta toiselle tarjottiin kaljaa, niin joo. Joo, näin se on. Ja se oli yleensä aina se, että sit niinku se kaljat, sauna lämmin ja mä tuon ruuat, niin se oli niinku se oli se. Ja kyllä mä siis ihan huikeita muistoja sieltä jäi ja niitä on tässä niinku jotenkin vielä niinku enemmän ehkä kelannut silleen tässä viimeisen syksyn aikana, että mitä kaikkea siistiä on tullut koettua 5 vuoden aikana, mutta ja että kuin siisti olisi tavallaan toisaalta kokea niitä lisää niitä juttuja ja kuinka hauskoja ne reissut on ollut. Mut sitten taas, niin kun, no toki siis, ja pitää niin kun muistaa, että toki tiimissä kun ei ole vaan minä ja mun perhe, vaan sitten siinä on myös Make ja Maken perhe ja niin kun tiimiläisten omat elämät, niin se kaiken yhteensovittaminen ja sen ajan tavallaan jatkuva vaatiminen enemmän ja enemmän niiltä toisilta ihmisiltä, niin on myös sellaista, että sitten se niin kuin koronavuonnakin, niin se ei ollut enää mitään helppoa. Mm. Aikataulut muuttuu ja yhtäkkiä sun pitääkin saada niin kuin sun kaveri ottamaan kuukausi lomaa töistä mun takia, jotta me voidaan lähteä istumaan niin kuin sprinterin keskelle Pariisia. Niin kuin tämmöisiä juttuja. Se ei ole enää vaan sitä, että mä järjestän sen oman kesälomani jonnekin tyhmään kohtaan, vaan sitten niin kuin kaikki joutuu joustamaan. Ja siinä vaiheessa, kun ei kuitenkaan olla niin isolla tasolla, että pystyisi maksamaan heille sen menetetyn, niin se on niin kuin aina se, että sitten jossain vaiheessa niin kuin huomasi varsinkin viime vuonna, että kun aikataulu muuttui ja aina vaan niin se koko tiimin kärsivällisyys totta kai, niin se kokee aika isoja muutoksia, koska sitten kun porukka on jo tavallaan, että okei, mitä mä saan järkättyä tohon noin lomaa, mä lähden sun kanssa sinne, niin, ja sitten noi tyypit lentää sinne, me tullaan takaisin, niin mun pitää lähteä jo seuraavaan, ja toiset tyypit lähtee mukaan, kenen auto otetaan, ja niin kuin tämmöiset asiat, niin siinä alkoi olemaan sit niin paljon sitä sählinkiä ja koko ajan huomasi, että se menee hankalammaksi ja hankalammaksi, koska se ei ollut niin, että tammikuussa saa kisakalenteri ja me sovitaan, kuka lähtee minnekin ja that's it, vaan että siinä vaiheessa, kun sitä pitikin koko ajan puljata, niin ei kaikkien työpaikat jousta. Ja ei, niin ja kun se toi ajaminen sitten, niin se ei ole vaan niin kuin semmoinen niinku työpaikka tosiaan, että se menet sinne tähän kelloaikaan, että pitäisi ajaa ilmeisesti jossain tehastiimissä, missä sitten on vaan silleen. Juuri näin. Että ja sitten sulla pitäisi olla se, että käytännössä sun ei tarvitse tehdä kuin vain se ajaminen, ja sen jälkeen, kun sä oot sen oman ajosuoritteen tehnyt, sä kuulut teille palautteen ja lähdet pois. Mutta tässä tilanteessa, kun sä teet niinku ihan kaiken, sä oot se, joka kerää rahat, sä oot se, joka tekee somea, ja sä oot se periaatteessa se, joka niinku on kaikkien pomo, ja silti sä oot se kuski. Ja tallipäällikkö ja kaikki kuljettaja ja kaikki HR-manageri. Joo, kaikki mahdollinen. Kaikki mahdollinen, ja sit sä oot myös niinku hoidot ruuat ja majoitukset ja kaikki, niin siinä tulee aika paljon sitä, että se olisi jossain vaiheessa vaatinut sit jo niin paljon porukkaa ympärille, ja sitten kuitenkin, ja toki korona kun tuli, niin 2020 ei ollut helppo sillä, että sä sanot jollekin opiskelijalle, hei, tuu tekemään meille somea ja videoita, saat siitä et mitään ja ehkä pääset jonnekin reissuun mukaan, joka me maksetaan sulle, mutta et välttämättä. Niin se ei ole niin kuin kovin houkutteleva. Ymmärrän, joo. Ja sitten toki se, että sä et voi kuitenkaan sinne ottaa niin kuin mitään 16-vuotiaasta, koska suuri osa paikoista on K18. Joo. Ja sitten totta kai niin kuin kaikki ihmiset ylimääräiset maksaa, jos on alaikäinen, niin sun pitää olla vanhempien suostumukset ja vakuutukset ja tämmöiset. Että siinä niin kuin niin paljon tulee. Ja siihen hommaan, mihin pyydetään, niin siihen pitäisi olla joku, se oikeasti sitten hoituu, että sitten se ei tarvitse olla itse. Niin juuri näin. Ja sitten just se, että olisi myös tarvinnut saada niin ehkä läheisiä ihmisiä siihen tekemään sitä, että ne, myös ne postaukset ei olisi muuttunut niin kuin
semmoisia, no minä nyt Ullan puolesta tässä niin, teen kyllä, tätä. Että se on aina samanlainen niin, että se olisi pitänyt pysyä niin kuin minun tyylisenä ja sitten, että niistä niin kuin tavallaan mulle tärkeistä asioista olisi pitänyt ne postaukset tehdä ja mun niin kuin näkökulmista ja sitten myös, että sen olisi käytännössä pitänyt olla sellainen, joka myös tietää jotakin ratamoottoripyöräilystä, jotta se tietää, mistä niitä kuvia pitää kyllä, ottaa ja joo. mistä niitä videoita. Ja se ei ole ihan semmoinen simppeli, että se kulkee ei, vaan joo, mun joo. perässä ja kirjaa ylös, mitä mä sanon, vaan että se on niin kuin. Ja sitten justiinsa, että kun sen olisi pitänyt olla niin automatisoitua, että mun ei tarvi sanoa, että kirjoita sinne näin, pistä toi kuva, vaan niin, että mä olisin voinut niin kuin sulkea silmäni siltä asialta ja olla tyytyväinen siihen. Se ei ole ihan niin kuin myöskään helppoa. Ei varmasti, joo. Mutta tästä nyt voi ehkä vähän rivien välistä lukea, että jos joku tämän lystin maksaa tulevaisuudessa, niin oot sä halukas ajamaan. Totta vitus. jos joku, ja itse asiassa mä oon nyt nähnyt, mua jäi, siis mä jouduin tästä ihan miehellekin puhumaan tuossa. Siis mä näin tuossa, olisikohan 3 yötä sitten unta siitä, että me oltiin taas linnanjuhlissa. Ja mua jäi harmittaa nyt linnanjuhlissa, niin mä en ensinnäkään ottanut kuvia. Mä tein päätöksen, että mä haluan, että linnanjuhlat jää vaan mun mieleen. Että ne ei ole mediatapahtuma mun kautta, vaan että se on kokemus vaan mulle itselleen. Mä otin sillä tasan 2 kuvaa ja mua harmittaa jo. Okei, niin. Sä oot ensimmäinen haastateltava tässä, kuka on ollut linnanjuhlissa. Joo, se oli hienoa. En muista, onkohan istunut muutenkaan vastapäätä henkilön kanssa, joka on ollut linnanjuhlissa, mutta. Se oli tosi hienoa. Mua harmittaa, että mä en ottanut enempää kuvia. Ja tietyllä tavalla niin kun mä olisin halunnut ottaa niin monen ihmisen kanssa sen selfien tai jonkun, mutta mä ajattelin, että se ei myöskään toisaalta, se ei niin kuin kuulu linnanjuhliin se semmoinen niin. some-selfie-juttu, vaan että ne on niin arvostettuja henkilöitä. Ja mua harmittaa, että mä en, Mika Häkkinen käveli mun ohi aika pian sen kättelyn jälkeen ja Kimi Räikkönen ja he olivat ihan vieressä siinä kuin käsin kosketeltavassa matkan päässä ja sitten siihen tuli vielä Bosse ja kaikki oli siinä niin kuin, että juttelivat ja mä sanoin vielä miehelle, että kunhan tämä niin kuin virallinen kahvittelu on ohi ja että kun siinä on tämmöinen, että me jutaan, siellä kävettiin ilmoittamassa, että älkää lähtekö kiertelemään joo. ennen kuin tullaan niin kuin ovet avaamaan ja noin, että se kättely saadaan tehtyä. Joo. Ja me juotiin kahvia, syötiin kakkua siinä ja koko ajan mä olin siellä, että ei vitsi, ne on tossa, ne on ihan tossa. Ja sitten kun tuli se, että nyt voitte lähteä, ne häipy. Okay. Jos mä olisin mennyt silloin, ne oli siinä niin kuin 3 metriä, jos mä olisin niin kuin ottanut kimpsun ja kampsun ja käynyt, että hei, saanko mä ottaa niin kuin selfieä ja nimmarit. Niin mä oon nähnyt tästä unia, olisiko mun tilanne lähtenyt toiseen suuntaan. Olisinko mä saanut siitä jotain semmoista, mitä mä jäin nyt kaipaamaan? Olisiko Häkkinen yhtäkkiä ollutkin, että vitsi mä maksaa sun. Niin, totta. Niin. Et mä lähden sponssaa sua, sä oot niin huike. Tää on mua niinku jäänyt kaivamaan tietyllä tavalla. No Mikalle terveisiä, kun se kuuntelee tämän jakson, että soittaa. Joo, et siis puhelinnumero on. Ottaa minun yhteyttä, me ei voi välittää. Kyllä. Joo, mutta jos joku maksaisi silleen, että mä saisin tehdä pelkästään sitä ajamista, niin kyllä mä lähtisin. Ja itse asiassa jopa se, että jos mä saisin tehdä, niin kuin, koska ennen kaikkea niin kuin mä oon huomannut tässä niin kuin 5 vuoden aikana, että antoisinta on ollut se, että mä voin tosiaan näyttää niin kuin muille vammautuneille, mikä kaikki on mahdollista. Ja niin kuin sen eteenpäin vieminen, että et jos mä saan niinku yhden tyypin potkittua sieltä sängyn pohjalta ylös, niin että se ei mene ja tee itsaria sen vamman takia. Mä oon tyytyväinen. Et jos mä tiedän, että mä oon pystynyt vaikuttaa siihen edes vähän se positiivisesti, ei negatiivisesti, niin silloin mun niinku job well done. Et se on niinku, se ehkä semmoinen hienoin juttu, mitä mä oon pystynyt niin kuin omalla elämälläni tekemään, näyttää se, että joku on saanut siitä jotain. Ja ehkä sen elämä ei ole ollut niin surkeeta. Ja se vammautuminen ei ole lopettanut sitä niin kuin hänen elämää. Niin tietyllä tavalla, että jos mä pääsisin edes vaikka, että joku maksaisi mulle siitä, että mä voisin ajaa vaikka näytösajoja. Jossain vaikka kisaviikonloppuna, niissä on kuitenkin niin paljon sitä muutakin kuin vaan se itse kisa. Et jos mä voisin vaikka siellä, niin kun tiedät, että mennä sinne, että moi, mä oon pyörätoissa, mä oon Ulla ja mä ajan kilpaa, mä oon ajanut kilpaa, mä voin näyttää, että tää on mahdollista. Jos siitä mulle joku maksaisi, niin totta, kun mä tekisin sitä.
Kun tätä kuuntelee, että tässä on tarina, niin on niinku hankala kuvitella, että siitä joku negatiivisia vipoja niinku saisi tästä tarinasta, kun siitä sanoo. Oi voi, kyllä sitäkin on kuulle tullut. Kaikenlaista. Niin, totta. Hei, tämä on muuten jännä, kun olen kuullut, että sä oot saanut semmoisia negatiivisia palautetta. Joo. Niin minä niinku mietin, että miksi ihmeessä, mutta että en tiedä ehkä, että mennäänkö välttämättä siihen, että mitä kaikkea, mutta se, että miten siihen niinku itse ajattelet sen. No mä oon jo alusta alkaen tehnyt niin kuin tietyllä tavalla, mulla oli silloin ihan ekana kisakautena, niin kauan aikaa kun mä oon ollut esillä jossain, ihan sama mitä mä oon tehnyt laji kuin laji, niin aina mä oon saanut jotain paskaa niskaan, se on niin kuin ihan fakta. Aina on joku, joka on, joko mä tein liian paljon tai liian vähän, tai sitten hänen mairetäti, joka oli kans 87 vuonna pyörätuolissa, niin se ei pystynyt ajamaan moottoripyörille ja hän siitä niin kovasti mielensä pohti. Näitä löytyy, siis aina se löytyy. Se on nyt sinun vikaa sitten. Kyllä, totta kai. Joo, no niin. Ja se, että Maire on huonompi vammainen, koska Maire ei ajanut koskaan kilpa. Näitä syytöksiä niin kuin tulee. Et sillä, että minä olen tehnyt paljon, niin minä myös tavallaan muut vammaiset näyttää huonolta. Se on kyllä ihmeellinen käsite, että se niin kuin jonkun mielestä menee silleen. Niin. Että kun minun mielestä tämä on just nimenomaan se, että kun lukee tätä sun juttua, niin silleen, että jos on vamma, niin ei todellakaan, niin kuin sanoit, sinne sängyn pohjalle kannattaisi. Juuri näin. En pysty itse sitä. En ole semmoisessa tilanteessa, mutta se, että voin niinku kuvitella tänne, että mitenkä on hienoa niinku nähdä tämä ja kaikki niin. Tämä. Ja itse ainakin silloin, kun olin niinku siellä kuntoutuskeskuksessa, niin kaikki tuollainen, joku Oscar Pistorius, jolla puuttuu molemmat jalat ja juoksi silti kilpaa. Kui siistii! niinku, et niin. Siis niinku tämmöisiä juttuja. Niin, okay, no se meni ja tappoi vaimonsa sitten myöhemmin ja joutui linnaan. Okay. Se oli huono esimerkki. En tiedä henkilöä. Joo, mutta siis niinku tämmöisiä. Semmoisille ihmisille, jotka on siellä kuntoutuskeskuksessa, koko elämä on mullistettu, sulta on viety käsi ja jalka, kävelykyky tai mitä tahansa, ja sä oot vähän hukassa, niin kyllähän se, että sä näet, että joku tekee sit vammasta huolimatta jotain ihan upeeta, jotakin ihan huikeeta, jota sä et niinku, joskus sanotaan, että on jalaton tyyppi, niin sä tuskin kuvittelet, että se niinku juoksee 100 metriä kilvaa. Niin tämmöisiä juttuja, että tavallaan rikotaan sitä olettamusta niin siitä vammasta, niin kyllä itselle se oli semmoinen, että se oli järjettömän tärkeää. Ja niin kun se on ollut yksi niin kun siisteimmistä myös semmoisista sponssihommista, mitä on päässyt tekemään, niin se, että mä oon saanut niin kun sen kuntoutuskeskuksen, missä itsekin on ollut, niin sen tämmöisenä tsemppikummina toimina. Ja käydä siellä niitä tyyppejä, joilla on vähän hankalaa, niin käydä niille näyttämässä, että hei kamo, että ei se elämä lopu tähän, että tästähän se vasta alkaa. Ja aika monelle on sitten niin kuin löytynyt se semmoinen intohimo tai joku, ei välttämättä tietenkään ole samoja, mitä itsellä on ollut, mutta se, että kun niille vaan näyttää, että kaikki on mahdollista, että ei se niin kuin lopu tähän. Auka se internet, googlaa, Kato mitä löytyy. Ja jos ei löydy, niin keksitään, miten se toimii. Niin, et monesti se on vaan siitä, että joku niin kuin antaa sulle tavallaan sen tiedon ja sen, että ei se ole mahdotonta. Joku antaa tavallaan edes toivon siitä ratkaisusta. Niin se. Kyllä tätä itsellekin tämä on antanut niin paljon, niin kun tätä sinun tarinaa lukenut, niin sitä, että kun kaikki on mahdollista, tuli semmoinen fiilis, että itse en ole elänyt niin ollenkaan elämää. Siis mun on itse asiassa pakko sanoa, että mä taistelen tämän saman asian kanssa, koska musta tuntuu, että mä en ole silti tehnyt tarpeeksi. Voin kertoa, että kyllä toi on jo semmoinen lista, että ei kannata siitä ressata. Niin, että se on, ja toisaalta se on ehkä sellainen, mikä sitten, minkä takia niin kuin tavallaan tämä nykyinen hidastaminen on ollut toisaalta tosi kiva juttu, että koska ei ole ollut toisaalta, niin kuin on ehkä huomannut, että ei ole ehkä mikään pakko tehdä niin paljon. Voi tehdä vähemmän ja silti tehdä paljon. Et siinäkin mielessä se on, niinku, mutta että silti välissä tuntuu, että olisi voinut tehdä enemmänkin. Mut en mä tiedä, katsotaan mitä sitä vielä keksii. No mutta kyllähän sulla on tässä vielä vähän aikaa. On tässä aika joo. Aika paljonkin. On ja siis kyllä mä niinku, että viimeksi kun mä oon pitänyt tämmöisen tauon, niin silloin mun tytär syntyy, niin katsotaan mitä tässä nyt. Niin, mitä kaikkea se tuo tullut. Niin, ei. En näe, että ajaminenkaan silleen loppuu, vaikka pyörät myytiin ja siinä mielessä niin, niitä saa rahalla uusia. Juuri aina. Näin. Ja kyllä on moni houkutellut.
kyllä moni on houkutellut ja niin kuin sponsorit on houkutellut takaisin ensi vuonnakin ja moni niin kuin sanoo, että ehdottomasti ovat mukana, jos jatkan tulevaisuudessa, mutta en tiedä, täytyy katsoa. No, mielenkiinnolla odotan. Kyllä. Että mitä. Ja toki siinä mielessä on hyvä, että nyt kun teki sitä 5 vuotta ja on paljon kontakteja, niin kyllä mä oon toki sitä niin kuin myös koittanut, että niin kuin saisiko sitä kautta sen joskus tapahtumaan, että pääsisi tekemään niitä näytösajoja ja niin kuin sillä lailla, että pystyisikö sitä viemään sinne päin sitä uraa ja pystyisikö siitä tekemään niin kuin semmoisen, ei ehkä niin aikaa vievän, mutta kuitenkin semmoisen uran, että sillä pystyisi sitten jeesaamaan muita ihan niin kuin merkittävämmässä määrin. Se on mukava kuulla, että on tämmöisiä suunnitelmia, kyllä, että siihen liittyy niin kuin nämä, sekin puoli, että haluaa auttaa muita. Ja on ja siis edelleen niin kuin tsemppikummihommia aion jatkaa ja tuota, se oli ehkä semmoinen ensimmäinen, mitä mä niin kuin vähän huolestuinkin, että hitsi, että jos mä ajamisen lopetan, niin loppuuko niin, sitten tavallaan yhteistyö sen tota, kuntoutuskeskuksen kanssa, mutta tota, uudet sopimuskeskustelut on aloitettu ja kyllä mä niin kuin edelleenkin sitä aion auttaa ja toki Facebook on mulle sellainen, että mä koitan aika paljon niin kuin vastavammautuneet, jotka tulee niin kuin jollain tavalla esille ja tutuksi, niin kyllä mä niiden kanssa sitten pyrin niin kuin juttelemaan niitä näitä ja jeesailemaan ja tsemppaamaan vähän tälleen niin kuin etänäkin, vaikka eivät kuulukaan mihinkään, mutta että pyrin niin kuin tavallaan sitä, että mikä auttoi itselle ja sitten kun niitä monella tulee, niin kuin, että saattaa olla, että muutama vuosi vammautumisesta niin asiat on mennyt tosi hyvin ja sitten yhtäkkiä tulee se niin kuin pudotus sitten, joo, että se, ei se tarvitse kuin jonkun tietynlaisen vastoinkäymisen. Niin turhautuu niin, tai jotain muuta sitten. Että sitten niin kuin sitä on pyrkinyt, että tavalla tai toisella, niin jos ei mitään muuta, niin sitten on aina, että olen täällä ja kuuntelen ja juttelen ja koitan parhaani mukaan sitten niin kuin antaa neuvoja ja ideoita, että mitä kautta sitten siitä kriisistä voisi päästä ylös. Sen on kuitenkin joka ikinen varmasti, joka pyörätuoliin joutunut tai menettänyt jonkun raajan, niin varmasti jokainen on käynyt sen niin kuin saman kriisin jossain vaiheessa läpi. Mm. Ja tota, kyllä se toisaalta niin se on ollut semmoinen, että sit ei se ole nasaan teknologiaa. Joskus se riittää, että vaan niinku jutustelee ja kertoo, että kaikki menee ihan hyvin. Kyllä. Kyllä jos niinku monta kertaa on multakin kysytty, että mitä sanoisit 15-vuotiaalle itsellesi, joka on juuri halvaantunut, niin kyllä se niinku ainut olisi, että anna sille aikaa. Että anna aikaa ja että kaikki tulee kääntyä niinku ihan vitun hyvin. En olisi ikinä voinut 19 vuotta sitten kuvitellakaan, mitä kaikkea ehtisi tehdä. Joo. Ja sitten nyt kuuntelee tätä tarinaa, niin hankalaa seuraavat 19 vuotta. Että oi, en mä tiedä vielä, mitä mä keksin. Voi siihen niin vielä. Tässä on niin paljon taas kaikkia ajatuksia. Mielenkiinnolla odotan itsekin. Kyllä, joo. Mutta meillä on ollut niin pitkä jakso tässä jo, että tota, kamerasta loppui akku. Ja laitoin tota, puhelimen tuohon nauhoittaa, että saadaan tähän loppuun vähän videoon. Mutta tota, on jotenkin hankala yhteenvetää tätä jaksoa, mutta ehkä tässä nyt oli tämmöinen niin kuin kuitenkin kohtuullisen pikaleikkaus tähän kaikkeen. Aika lailla, että joo. Että siellä nyt on semmoisia, mitä olisi mukava jutella tarkemminkin, mutta kyllä, sulla on niin paljon kaikkea kokemuksia ja tarinoita. Että, ja aika helppo jututettava, koska eihän sulle tarvitse, kun sanoo terve, niin siellä kerrot. Niin, joo, kuvittelee. Moni on sanonut, että mä oon kauhean hiljainen. Aha, minkälaisia ihmisiä ne on, en tiedä. Mutta hei, tuhannet kiitokset sulle, että tämmöinen onnistui. Oli todella ilo tehdä tätä. Ja kiitoksia. Ei voi mitään muuta kuin toivoa hyvää jatkoa. Otetaan seuraava sitten taas 19 vuoden. No viimeistään sitten. Hyvää. Katsotaan mitä. Voidaan kerrata sitten. Joo, mielenkiinnolla. Jep. Kiitoksia. Kiitoksia.